Huomenta. Kuuluuko mikki nyt? Kuuluu. Eli mä olen Simo Järvelä ja... Mä oon Niina Niskanen. Me ollaan nyt puhumassa valtarakenteiden luomisesta roolipeleissä. Ja Mä otan mikin lähemmäs noin. Eli se, millä rahkeella me tässä puhutaan, niin on meidän hiljattainen Neohämärä kaupunkipelikampanja. 14 osaa neljäs vuodessa pelattiin. Ja sitten meiltä tulossa Tonnin Stiflat-niminen toinen kaupunkipelikampanja alkaa nyt ihan elokuussa. Ja sitten tietty kaikenlaista pelikokemusta ja muuta pelin kirjoittamiskokemusta löytyy vuosikymmenten varrelta ihan jonkun verran. Tämän esityksen materiaalin olisi tarkoitus pääsääntöisesti liikkua semmoisella tasolla, että se pätee sekä larppeihin että pöytäpeleihin, ja että matskua olisi sekä pelinjohtajille ja pelaajille. Ja tämä aihe, eli pelien valtarakenteet, tämä on tärkeä sen takia, että meidän mielestä ne on erittäin keskeinen osa pelidesignia, mutta myös usein täysin alisuunniteltu. Niitä hommia ei ole kelattu tarpeeksi, niistä ei puhuta, että miten ne toteutetaan. Aika usein pelaajat tai pelin kirjoittajat ei tiedosta, että minkälaisia valtarakenteita ylipäänsä on olemassa. Niistä kautta ne ei myöskään pysty niitä suunnittelemaan kunnolla. Joten me nyt pidetään tämmöinen pieni pohjustus meidän ajatuksiin aiheesta. Meillä on tässä esityksessä muutamia kuvia, jotka on siitä Tonnin Stiflat-kampanjan esitapaamisesta. Eli ne vähän kuvittaa tätä aihepiiriä. Kaikki kuvat on Tuomas Puikkosen ottamia. Aloitetaan sillä, mitä valtarakenteet on. Eli minkälaisia eri muotoja vallasta peleissä ilmenee. Ja meidän oikeastaan... Me jaetaan ne kahteen osaan karkeasti, off-game-valtarakenteisiin ja in-game-valtarakenteisiin. Eli sellaisiin off-game-valtarakenteet on niitä, jotka ponnistaa ja vuotaa peliin sen peliporukan, pelin osallistujien keskinäisistä valtasuhteista. Se on väistämätöntä, että niin tapahtuu, mutta ne pitää siis ottaa osaksi designia ja ottaa huomioon, kun peliä suunnittelee, niitä ei pysty välttämään. In-game-rakenteet on sitten ne, mitä sinne fiktioon suunnitellaan. Ja se meidän perusajatus, miten me nyt valtaa tässä käsitellään, on se, että valta on kaikkea sitä, mikä antaa vaikutusmahdollisuuksia siihen pelin fiktioon. Eli olisi lähde mikä tahansa tai ilmeni se miten tahansa tai muuta, niin jos sillä antaa vaikutusmahdollisuuksia peliin, niin se on valta. Ja tämä valta tietysti asettaa sekä pelaajat että hahmot hyvin eri asemaan pelin sisällä. Meidän pääfokus on niissä in-game-valtarakenteissa, mutta off-game-valtarakenteista voisi nyt aluksi sen verran käydä läpi, että tiedätte, mistä puhutaan, kun niihin viitataan. Niin Eli nämä on tosiaan niitä valtarakenteita, jotka tulee niistä tyypeistä, jotka osallistuu sen pelin pelaamiseen tai kirjoittamiseen tai muuta. Ja ensimmäisenä on sitten nämä pelaajien ja pelinjohtajien valtarakenteet ja vallanjako. Eli pelit lähes poikkeuksetta jaotellaan pelinjohtajan rooliin ja pelaajan rooliin, ja näillä on sitten erilainen, hyvinkin erilainen valtamahdollisuus pelissä. Eli pelinjohtaja nyt perinteisesti, sen lisäksi että pyörittää itse peliä, niin sillä on semmoisia vallankäyttömuotoja, kuten että se valitsee, ketkä siellä yleensä siellä pelissä ylipäätään on, mitä se kertoo pelistään muille, eli pimittää tai jakaa tietoa hyvin omavaltaisesti.
teoriassa pelijohtajalla usein on myös valta poistaa pelaajia pelistä, mikä on aika isoa niin kuin off-game-tasan vallankäyttöä, koska voi sulkea kokonaan siitä yhteisöstä ulos. Sitten tietysti näe, että se vaikuttaa hahmojen kohtaloihin, hahmojen tekemisiin, kaikkeen siihen, mitä siellä maailmassa tapahtuu ja muuta tämmöistä. Mutta se on sitten enemmän sitä in-game-tason vallankäyttöä. Ja usein ajatellaan, että jotenkin aluksi kaikki valta on pelijohtajalla ja sitten se jakaa sitä pelaajille parhaaksi katsomallaan tavalla. Mutta erityisesti näissä off-game-valtarakenteissa, niin siellä on sitten muutakin niitä suhteita. Se, mikä pelaajien keskeisin valta on se, että ne saa vaikuttaa pelin kulkuun. Eli pelaajat, kun on niitä, jotka pelaa, niin ne määrittelee hyvin paljon sitä pelin suuntaa. Tässä on aika iso ero LARPien ja pöytäpelien välillä. Siinä, missä pöytäpeleissä pääsääntöisesti pelijohtaja on läsnä ja ohjailee peliä ja vaikuttaa siihen koko ajan käyttää valtaansa, niin LARPeissa usein pelijohtajan rooli on ennen peliä. Se briefaa matskut ja näin, ja sitten kun lähtölaukaus kajahtaa, niin sen jälkeen pelijohtaja puree nyrkkiä ja toivoo parasta. Ja se ja kaikki on aika pitkälti pelaajan harteilla, ellei sitten rupea tekemään jotain interventioita, johon on periaatteessa oikeus, mutta yleisesti ottaen pidetään aika työkerranä. Mutta lopulta tämä pelijohtaja ja pelaajan valta, niin nämä on niin kuin nämä roolit, pelijohtaja, pelaaja, niin nämä on sopimuskysymys. Et siihen on vahvat traditiot, että miten se jako menee, mutta pohjimmiltaan se on sen osallistujaköiden keskinäinen sopimus, että mihin kenenkin valta oikeastaan ulottuu. Ja oikeastaan siis kun niitä sovitaan, niin siinä on tosiaan ne perinteiset roolit, mutta eri pelityyleissä niitä sitten eri toimintoja jaetaan eri tavalla toisille pelaajille, että esimerkiksi hahmon kirjoitus saatetaan. Joskus on pelijohtaja täyttä valtadomeinia tai sitten se joskus se annetaan pelaajille täysin tai jotain hybridimalleja siitä välistä. Pelaajan off-game-tason valtaa pelissä, se mikä on hyvin merkittävää, jota usein ehkä aliarvioidaan, on se, että jälkikäteen pelaajilla on aika vahva valta siinä, kun ne kuvailee omaa pelikokemustaan ja antaa palautetta. Millainen peli niillä oli? Pelijohtajat usein on aika iso sosiaalinen kynnys lähteä antamaan niinku semmoista jotenkin arviota omasta pelistään. Et usein pelijohtajat on niinku vastaanottavana osapuolena siinä, että kun pelaajat puhuu baarissa, että oliko hyvä peli vai eikö ollut. Usein pelijohtajan selän takana. Muille kavereilleen, skenen sisällä jossain. Pelijohtaja sitä harvoin kuulee. Mutta tämä on aika merkittävä vallankäyttöä siinä, että millä tavalla joku peli, erityisesti jos on kyse isommasta LARP-produktiosta, niin millä tavalla se tullaan muistamaan jälkipolvilla. Mikä on se konsensus siitä, että oliko tämä nyt hyvä peli vai ei? Oliko tämä nyt Nordic LARP-skenen merkittävin peli viimeiseen 5 vuoteen vai ei? Pelaajat sen päättää. Ja niin kuin usein myös jälkikäteen niin pelaaja uskotaan enemmän kuin pelijohtaja. Että jos pelijohtaja puhuu, että meillä on ollut tosi makea peli ja siellä on niin tosi siistejä juttuja ja näin, niin sitten vähän vilkaistaan pelaajat, jotka lepää, että oliko näin todella. Ja sitten pelaajat on se, että no niinhän se oli kirjoitettu, mutta tosiasiassa se ei ollut niin hyvä. Myös sitten tämä palautteen antaminen
on aika vahva semmoinen, tai voisi olla vahva voima, niin kuin, joka ohjaisi pelien kirjoittamista, millaisia pelejä tulee, mikä meni pieleen, mikä meni hyvin, jos pelaajat sitä käyttäisi. Että aika harvoin pelin kirjoittajat saa palautetta niin kuin edes semmoista vähäistä palautetta. En mä nyt tarkoita, että olla aina mittava review kaikki ne perusteluineen, mutta sillä palautteella on aika iso merkitys siihen, että miten pelijohto kokee, että mikä toimii, mikä ei. Et muuten sitä mennään ihan omalla vaistolla, mutta jos kuulee pelaajilta, niin yleensä ne otetaan aika vahvasti vastaan. Ja jos pelaajat laajemmin ottaen niin kun skeneessä käyttäisi sitä valtaansa, niin ne pystyisi ohjaamaan koko sitä, että minkälaisia pelejä tehdään aika vahvasti. Ja minkälaisia elementtejä sinne ollaan, siihen peleihin sisällytetään, minkälaisia juttuja sieltä vältetään, koska ne ei toimi oikeasti pelaajille. Mutta jos pelaajat eivät koskaan niitä kuule, niin sitten ne tekee mitä parhaaksi katsoa tai mihin kykenee. Ja toinen kohta tuossa off-game-valtarakenteissa on tuo pelin ulkoinen sosiaalinen valta. Eli se tarkoittaa käytännössä sitä, että jokaisessa pelissä on aina tuttuja ihmisiä jostain tietystä porukasta. Ja pelistä riippumatta niillä on aina ne samantyyppiset vakiintuneet valtarakenteet, jotka niillä on siinä omassa kaveriporukassakin. Tietynlaiset roolit, jonkalainen joku tyyppi on aina tietynlainen, joku toinen toisenlainen. Ja nämä niin kuin pysyy yleensä aina. Ja ne voi myös toistua sitten pelissä. Ja usein toistuukin. Eli esimerkiksi pelissä voi olla joku porukka, joka tuntee toisensa tosi hyvin. Ja sitten ehkä tahattomastikin siitä voi syntyä sellainen ulos sulkeva sisäpiiri. Tai sitten joku pelaaja tuntee pelinjohtajan erityisen hyvin ja sitä kautta hän sit voi saada jonkunnäköisiä vaikka erityisen hyvän hahmon tai jonkun siistin jutun tai tämmöisiä muita niin kuin etuoikeuksia, joihin toisilla pelaajilla ei välttämättä ole mahdollisuuksia. Tai sitten porukassa joku on niin kuin sosiaaliselta statukseltaan selvästi muita arvostetumpi jostain syystä. Tai sitten joku on tosi karismaattinen ja hauska huuliveikko, jolla on aina niin kuin etuoikeutettu sija kaikissa sosiaalisissa tapahtumissa. Ja sitten tämä saattaa kaikua siihen hahmoonkin, että hän saa aina sellaisia hauskoja meneviä johtohahmoja esimerkiksi. Tai sitten joku on pelannut 30 vuotta ja joku on tullut toiseen peliinsä, niin näiden tämmöinen sosiaalinen valta siinä yhteisössä on aivan eri tilanteessa. Toinen ei tunne välttämättä ketään ja toinen ehkä tuntee kaikki siltä 30 vuoden ajalta ja tietää ne kaikki sosiaaliset kuviot, mitä siellä on taustalla. Tai joku on jonkun eksä tai useammankin paikalla olevan eksä ja joku on esimies töissä tai kaikki tämmöiset mahdolliset, kaikki muut pelin tavallaan ulkoiset valtarakenteet näkyy tässä. Ja myös työpanoksella pystyy saamaan sosiaalista valtaa. Eli tähänhän pelinjohtajan valta varmaan osin perustuu, että pelinjohtaja on potkassut sen koko projektin käyntiin. Se tekee työtä sen eteen, eli siitä johtuen sillä on tähän projektiin suurempi valta kuin pelaajilla. Mutta tietysti jos joku pelaaja sitten rupeaa vaikka nakkikoneeksi, niin hänen valtansa todennäköisesti siitä kasvaa merkittävästi. Myös tieto on valtaa, eli esimerkiksi asiantuntijuus. Jonkun tietyn alan asiantuntija pelissä voi olla pelin johdolle erittäin tärkeä. Tässä vähän eroaa pöytäpelit ja larpit meidän mielestä, koska esimerkiksi pöytäpeleissä voi helpommin käydä sellaista metakeskustelua, että jos on vaikka pelitilanne, jossa avustusjärjestö neuvottelee paikallisten kyläläisten kanssa, niin sitten meillä on pelaaja, joka ei oikeasti tiedä avustusjärjestöjen toiminnasta mitään, ja sitten meillä on pelaaja, joka on itse toiminut avustusjärjestössä. Niin sitten tämä, joka oikeasti tietää asiasta, niin voi sanoa, että hei, ei se ihan noin menekään, että oikeasti tämä menisi näin, ja sitten voidaan käydä sitä metakeskustelua siinä pelin niin kuin keskellä. Mutta LARPissa taas tämmöinen metakeskustelu ei ole mahdollista, eli silloin pelinjohtajan pitäisi pystyä hyödyntämään tätä asiantuntijaa ennen peliä mielellään, tai sitten jos halutaan pelin jälkeen korjata jotain, mikä ei ole ehkä ihan niin tyylikästä, mutta tämä metakeskustelun ero on tässä pöytä ja larppien välillä. Ja oikeastaan siinä on se vielä, että
se LARPissakin sen asiantuntijan aura, vakuuttavuus, niin se vuotaa sieltä. Eli vaikka ne liittyisi mitenkään niihin hahmoihin, niin ne saattaa silti pelaajat kuunnella sitä, jonka ne tietää tämän asian off-game-asiantuntijaksi. Niin sen hahmoa nyt satutaan kuuntelemaan enemmän, vaikka hahmot olisi kirjoitettu ihan mitä tahansa muuta. Ja se saattaa heijastua myös siis pelaajiin, ei pelkästään pelinjohtoon. Esimerkiksi semmoinen tilanne oli, jossa mä pelasin hahmoa, joka oli tosi taitava tanssimaan, ja mun pelaajakaveri oli balleriina. Ja mun oli äärimmäisen vaikea pelata sitä, että mä oon hyvä tanssimaan, koska mä tiedän, että tuossa on pelaaja, joka on oikeasti ihan hirvittävän hyvä tanssimaan, niin se oli vaikeaa. Sitten in-game-valtarakenteet. Eli nämä on tosiaan niitä erilaisia valtarakenteita, joita siitä fiktiosta löytyy ja joita sinne kirjoitetaan. Me nyt käydään vähän listamaisesti läpi, että minkälaisia kaikki niitä on. Tämä ei ole kattava lista, eikä tämä ole varsinaisesti malli, mutta pitäisi antaa niin kuin mielikuva siitä, että mikä kaikki me mielletään olevan valtaa siellä in-game-rakenteessa. Eli hyvin, hyvin tyypillinen, tietysti itsestäänselvä muoto on niin kuin järjestelmän niin kuin sisäinen tällainen virallinen valta. Eli on se sitten toimitusjohtajan titteleitä tai sotilasarvoja tai joku muuten selkeästi siihen in-game-rakenteeseen määritelty tämmöinen johtaja-alaisasetelma. Sitten toinen on yhteiskunnallinen asema. On peleistä löytyy aatelisarvoja, sieltä löytyy yhteiskuntaluokkia, syntyperää, kaikkea tällaista, joka on, niin kuin, on niitä fiktion sisäisiä valtarakennelmia. Että on aivan eri asia, että onko joku jonkun nönnönnö valtakunnan kreivi, onko toinen joku sikopaimen. Että nämä on hyvin, nämä on sellaisia elementtejä, joita kaikissa peleissä melkeinpä on, mutta useinkaan ei ole sitten mietitty, että no mitä se tarkoittaa, miten niitä pitäisi pelata, tarviiko tämä suunniteltu jotain muuta tukea, että kun yksi on sikopaimen ja toinen on kreivi, niin mitä se mitä muuta se tarkoittaa. Sitten on epävirallisempi sosiaalinen status. Eli jokaisessa sosiaalisessa rakenteessa toiset on arvostetumpia kuin toiset. Tietysti on myös paljon tasaveroisia tyyppejä, mutta ei yleensä ole kokonaista sosiaalista piiriä, jossa kaikki olisivat samalla statuksella liikkeellä. Että jonkinasteinen hierarkia siellä on. Tän ei tarvitse tietenkään mennä käsi kädessä tämän virallisen statuksen kanssa. Et se on niinku siitä irrallinen. Joskus ne on linjassa, joskus ei, mutta siihen palataan vähän myöhemmin. Mutta tämmöisiä epävirallisia statuskysymyksiä on, jos jollain on siis niinku vaikka kovan jätkän maine tai yhteiskunnasta riippuen, niin se, että alkaa ikää olemaan, vanhuus antaa statusta ja arvovaltaa. Sitten jos olet tunnettu rehtinä tyyppinä, silläkin on aika paljon lopulta valtaa. Tai versus, jos olet tunnettu epäluotettavana. Veteraanit nauttivat usein aika korkeata sosiaalista statusta. Ja sitten usein myös mies- ja naissukupuolet nauttivat hyvin erilaista sosiaalista statusta, joka on tietysti paljon kontekstiriippuvainen, mutta erityisesti nykyaikana mun mielestä tämmöisestä asiasta pitäisi olla kohtuullisen tietoinen siinä vaiheessa, kun kirjoittaa fiktiota, että ettei vaan automaattisesti oleteta, vaikka kun tehdään fantasiamaailma, niin kopioidaan sinne vaan mies-naisroolit semmoisena, kun se nyt sattuu tulemaan. Sitten on tietovaltaa, in-game-tietovaltaa, eli sitä valtaa, mikä tulee hahmoille tai niiden hahmojen pelaajille siitä, että niillä on briefattu enemmän matskua. Että miten se maailma toimii, hahmosi tietää tästä näin, tiedät nämä salaisuudet, olet perehtynyt varkaiden killan toimintaan, kaikki tämmöinen antaa suoraa valtaa. Se pohjautuu paljon siihen, että
pelimaailmat, se fiktio on aina rajallisesti määriteltyä. Sitten jos ajatellaan niin kuin oikeata maailmaa ja jotain pelimaailmaa, niin se pelimaailma on aina hyvin pieniä pisteitä sieltä täältä määritelty, ja sitten siinä on jotain oletusarvoja, mutta muuten se toimii niin kuin oikea maailma tai jotain tällaista. Mut kun joille pelaajille briefaa jotain tiettyjä juttuja tarkemmin kuin toisille niille enemmän, niin niillä on enemmän määriteltynä sitä maailmaa. Ja niillä se antaa hyvin vahvan vallan. Se ehti semmoisessa kohtaa, kun se tieto on oleellista. Ja hahmoilla on myös statteja, eli erilaisia taitoja ja ominaisuuksia, kuten kaikki tietää. Ja mitkä tahansa näistä ominaisuuksista määrittelee sen hahmon mahdollisuuksia vaikuttaa. Eli sitä, että minkälaista ja miten paljon valtaa sillä on. Ja mitä kovemmat ne sen ominaisuudet on, niin sitä enemmän sillä on vaikutusmahdollisuuksia. Eli sitä enemmän sillä on valtaa siihen, miten ne asiat siinä pelimaailmassa tapahtuu. Eli esimerkiksi tämmöiset erilaiset tietokyvyt, esimerkiksi engineering-kyky tai se, että ymmärtää taiteesta paljon, niin mahdollistaa sen, että hahmo tietää, että minkälaisiin asioihin se voi puuttua, minkälaista asiantuntijuutta sillä on, mitä se osaa tehdä ja millä tavalla sen se on hyvä tehdä tai luvallista tehdä. Ja sitten on erilaisia sosiaalisia kykyjä, voi olla vaikka tosi karismaattinen tai tunnistaa heti, kun joku toinen valehtelee. Tämmöiset kyvyt rajaa tai mahdollistaa sitä sosiaalista vaikuttamista, jota sillä hahmolla on. Ja sen myötä sitten vallankäyttöä, jota sillä on myös muihin hahmoihin. Sitten jos sillä on vaikka tosi hyvä reaktiokyky, se näkee ensimmäisenä sen jutun, mitä pelinjohtaja on just vetämässä, niin se saa mahdollisuuden myös puuttua siihen ensimmäisenä, jolloin se antaa sille taas pelissä aika ison vallan toimia ensimmäisenä. Lisäksi on kaikenlaisia erikoiskykyjä, ihan lähtien tulipallosta, tai mistä tahansa, mitä joku voimakas velho vaikka voi hallita mieltä tai jotain salakuuntelua. Kaikki tämmöiset sitten tarjoaa mahdollisuuden siihen, että pelaaja voi puuttua muiden pelaajien pelaamiseen ja toimintaan. Se voi niin kuin joko tavallaan blokata sitä jollain tavalla, tai sitten se voi mahdollistaa sitä pelaamista eteenpäin. Eli näiden erikoiskykyjen käyttämisessä on syytä harkita aika tarkkaan, että kumpaa näistä se tekee sitten. Ja se, mikä tässä on vielä, että roolipeleissähän, siis pöytäroolipeleissä nämä on siis hahmolle määriteltyjä statteja, jotka löytyy pääasiassa kupongista. Mutta nämä samat elementit löytyy sitten toisaalta pelaajilta itseltään larpeissa. Että jos on larppi, jossa ei ole statteja määritelty, niin se tyyppi, joka ensimmäisenä tajuu, mistä on kyse, niin sillä on aika paljon valtaa siinä pelissä. Siinä ollaan sitten pelaajien omia ominaisuuksia varassa. Sitten on vielä erilaisia apuvälineitä, joita hahmolla voi olla. Eli me lasketaan sellaisiksi esimerkiksi aseet ja raha. Eli näissä on pointtina se, että ne voi siirtyä tavallaan hahmolta toiselle, eli ne ei ole millään tavalla sidoksissa tiettyyn hahmoon tai tiettyyn pelaajaan. Ja ne on sellaisia apuvälineitä, jotka tekee jostain asiasta huomattavasti helpompaa. Ja siten antaa valtaa sille, jolla ne on. Esimerkiksi vaikka jos hahmolla on käytössä koko valtakunnan sotavoimat, niin sillä on huomattavasti enemmän valtaa jossain konfliktitilanteessa kuin sellaisella, jolla ei ole minkäännäköistä tällaista valtaa. Tai jos sillä on ase, niin vakavan vamman tekeminen toiselle hahmolle on, se mahdollistuu eri tavalla. Se ei ole ehkä varsin helppoa, mutta tarvittaessa se onnistuu paljon paremmin kuin vaikka paljon käsin. Tai jos sillä on paljon rahaa, niin se pystyy käyttämään sitä rahaa edukseen siinä pelissä, se raha antaa valtaa. Siinä voi myös olla tosi laaja sosiaalinen kontaktiverkosto, eli se pystyy neuvottelemaan asioista, järkkäämään niitä omaksi edukseen tai kavereidensa eduksi. Eli sosiaalinen kontaktiverkosto voi myös olla apuväline. Sitten. Minkä takia valtarakenteet ei peleissä toimi, noin yleisesti ottaen? Niin, siis kysykää ihmeessä, saa keskeyttää, jos on kysyttävää. Miksi ne ei toimi? Ensimmäinen pääsyy on se, että ei tiedetä, mitä ne valtarakenteet oikeastaan on, miten ne toimii,
että vaikka pelaajat on sosiaalisia olentoja ja tottuneet luovimaan oikeassa elämässä lukuisissa erilaisissa valtarakenteissa, niin ei niitä ole välttämättä silti kukaan tai kaikki ajatellut. No mitäs nämä on, miten nämä nyt toimii, miten, mistä mulla on nyt tässä tapauksessa valtaa tai ei ole valtaa, mihin se katosi. Niitä ei tiedosteta, niistä ei osata puhua, niistä ei osata niin kuin pelin niin kuin metatasolla osata käsitellä niitä tai analysoida niitä rakenteita tai osata suunnitella niitä. Et sitten kaikillahan meillä on kuitenkin aika hyvä jonkinlainen intuitiivinen käsitys erilaisista valtarakenteista ja miten ne toimii. Ja sitten kun rupeaa kelaamaan, niin kyllähän sitä, nyt, sitä ymmärrystä oikeastaan sieltä löytyy. Mutta sitten se pitäisi siirtää vielä roolipeleihin. Et kuitenkin roolipelit on aika, vaikka usein jäljitellään todellisuutta, niin kuitenkin niissä on niinku omat säännöt, että miten se oikeasti toimii ja oma dynamiikkansa. Joten sitten pitäisi niinku vielä pystyä siirtämään se ymmärrys peleihin. Ja se ei ole helppo homma. Roolipeleissä kuitenkin siihen vaikuttaa myös just paljon ne vaikuttimet, mistä roolipeleihin ammennetaan. Eli elokuvista, kirjoista, näytelmät, kaikkea muuta tämmöistä. Ja näissähän on aina esimerkiksi sattuman osuus on pienempi ja kaikkea muuta tämmöistä. Niin pitäisi niin kuin tietää, miten ne valtarakenteet on, miten ne sovitetaan sinne peleihin. Yksi keskeinen piirre, mikä sitten estää tätä ajattelua ja siirtämistä roolipeleihin, on se, että aika moni pelaaja mun kokemuksen mukaan syystä tai toisesta voi pitää valtasuhteiden pelaamista epämiellyttävän. Et me kuitenkin halutaan suurin osa tässäkin salissa tai tällä hetkellä Dipolissa olevista ihmisistä on aika liberaaleja, pitää tasa-arvoa niin kuin suuressa arvossa, tasaveroisuutta. Aika moni meistä on enemmän tai vähemmän auktoriteettiongelmainen ja näin poispäin. Niin semmoisiin vahvoihin valtarakenteisiin asettuminen niin on vähän meidän luonteen vastaista tietyllä tapaa. Ja se aiheuttaa semmoista epämieluisuutta. Varsinkin erityisesti silloin, jos sitä ei ole kunnolla suunniteltu ja sille ei anneta kunnollista tukea ja niin kuin porukka osaa keskenään niin kuin kontekstualisoida sitä, että näin se toimii. Osittain se on sitä, että ei haluta käskyttää kavereita. Ei haluta dominoida ja pomottaa niitä ja asettua niiden yläpuolelle. Ja sitten taas vastaavasti, siitä tulee myös vastuuasema. Et kun sä käytät valtaa, niin sitten sä oot vastuussa ja sitäkin jotkut, tai aika moni luonnostaan vähän välttelee. Et jos nyt ajatellaan mitä tahansa peliä, niin se fiilis siitä, että sä oot nyt vastuussa siitä, niin kuin miten tämä homma toimii, niin ei se ole ihan vähän. Mitä isompi peli, mitä isompaa valtaa siinä käyttää, niin sitä epämiellyttävämmältä se saattaa tuntua. Sitten jengi voi olla huonoja kokemuksia semmoisesta klassisesta powergameaamisesta, missä jotkut hahmojen stateilla tai millä tahansa näin off-game tason jutuilla tai muilla, niin pelaa sitä valtapeliä semmoisella toisia tallovalla tavalla ja niin kuin omaa egoaan pönkittää ja se jättää aika huonon maun suuhun usein. Ja vaikkei sitä, niin kuin, no niissä porukoissa, joissa mä pelaan, niin se on vähentynyt aika paljon vuosien varrella, mutta kyllä se muisto jostain teininä pelatuista vampireista on edelleen siellä. Ja just tämä tämmöinen, missä se menee pelaajien väliseksi niin kuin munan mittaamiseksi, niin se on niin kuin aika tuskainen fiilis. Siis toki, jos kaikki on niin kuin samassa veneessä, että tämä on nyt se, mistä tässä on kyse, että nyt niin kuin pelin varrella vähän niin kuin mitellään, sitten se on ihan ok, ei siinä sitten mitään. Mutta sitten kun siellä on
jotkut, jotka tekee sitä ja toiset, jotka ei todellakaan ole tekemässä siellä sitä, ja sitten ne menee ristiin, niin siitä tulee aika epämiellyttäviä niin kuin fiiliksiä. Silloin se niin kuin halutaan ehkä välttää sitä koko valtateemojen pelaamista siinä pelossa, että se menee semmoiseksi munan mittailuksi tai munasarjan mittailuksi. Se, koska siinä on myöskin usein hankalaa pitää sitten joku selkeä käsitys siitä, että onko tämä nyt off-game vai in-game tämä juttu. Että kun tuo kaveri nyt hyppii tuossa silmille, niin hyppiikö tämä pelaaja nyt mun silmille, vai onko tämä nyt hahmojen välinen juttu. Että jos siinä on semmoista epäselvyyttä, niin se tekee siitä toisaalta lisää panoksia ja se helposti tekee siitä epämiellyttävää. Sitten sitä saatetaan ihan niin kuin vastustaa sen takia, että usein pöytäpeleissä ja erityisesti larpeissa johtavat hahmot on parempia. Niillä on enemmän tekemistä pelissä, niitä on kivempi pelata, ne hivelee egoa paremmin ja näin poispäin. Ja ihan perustellusti niin jotkut vastustaa sitä, että näin on. Että miksi aina, että se on semmoinen pyramidi, jossa huipulla on hyviä hahmoja, pohjalla on hirveät kuraa. Niin sitten vastustetaan koko valtapelaamista sen takia, koska se usein ilmenee tämmöisenä rakenteena vähän heiveräisesti kirjoitetuissa peleissä. Ja sitten ihan noin niin kuin pohjimmiltaan, niin kun valta on sitä, että pystyy vaikuttamaan peliin ja vaikutusmahdollisuuksia, niin sitten ajatellaan, että toisen vallan alle alistuminen tarkoittaa sitä, että omat vaikutusmahdollisuudet vähenee. Ja aika intuitiivista on se, että mitä enemmän mulla on vaikutusmahdollisuuksia peliin, niin sitä parempi peli mulla on. Jolloin sitten tulee semmoinen, että ei haluta alistua ja näin poispäin. Että ton valta on multa pois ihan, ei pelkästään valtana, vaan pelikokemuksena. Mutta tämä ei ole oikeasti näin. Palataan siihen kohtaan, että miten pelaamalla niitä valtasuhteita ja suunnittelemalla kunnolla, niin tämän tyyppisestä rakenteesta päästään eroon. Mutta meillä pelaajina aika monella on ihan pelikokemuksessa vyön alla semmoisia juttuja, että näin se on käytännössä ollut. Ja se perimmäinen syy siis sille, että minkä takia nämä valtarakenteet ei peleissä toimi usein, on se, että niitä ei suunnitella tarpeeksi. Niitä ei kelata etukäteen, mitä me halutaan, miten se saadaan toimia, milloin ne on mielekkäitä ja minkälaista peliä ne tuottaa. Sitten kun kelaa enemmän, niin pääsee aika monista näistä ongelmista eroon. No seuraavaksi, mitä valtarakenteet voisi pelille sitten antaa? No ennen kaikkea ne luo siihen pelimaailman fiktioon tietynlaisen sisäisen rakenteen, joka auttaa sitä, että teoilla ja sanoilla, joita hahmot tekee, niin on niin kuin merkitystä ja vaikutusta siinä pelissä. Eli esimerkiksi voidaan tietää paremmin, että mitä joku tietty teko tarkoittaa ja mitä siitä voi seurata. Ja samoin tämmöinen tietynlainen valtarakenne auttaa sitä, että osataan tulkita paremmin tapahtumia, kun improvisoidaan. Ja helpottaa sitä, että kaikki pelaajat osaa tulkita jotain tiettyä tapahtumaa samalla tavalla. Eli valtarakenteet luo merkitysrakenteita. Ja valtarakenteet antaa myös pelisisältöä ja pelattavaa. Eli esimerkiksi valtataistelut, loukkaukset, kehumiset, käskyt, neuvot, kaikki ne saa lisää merkitystä siitä, että on tietynlaiset valtarakenteet määritelty pelille ja kaikki pelaajat on tietoisia niistä ja osaa ottaa ne huomioon, kun ne pelaa. On erilaisia käskyvaltasuhteita, alaisvertaisjohtamissuhteet. Näissä valtarakenteet on ihan keskeistä sisältöä. Sitten erilaiset vallan lajit, joita tuossa aikaisemmin Simo kävi läpi, niin jos ne asetetaan tavallaan keskenään ristiin tämmöiseen jännitteeseen, niin siitä tulee hyvin kiinnostavia pelitilanteita. Esimerkiksi joku armeijan komentaja, jota kukaan ei arvosta jostain syystä. Ja sitten tämmöiset vanhat eukot ja ukot, jotka on tosi ärsyttäviä, mutta kun ne on niin vanhoja, että niitä täytyy vähän kunnioittaa. Tai sitten legendaarinen sotasankari, joka on kuitenkin niin nuori keltanokka, että se jo vähän laittaa epäilemään, että oliko se oikeasti vain sattumaa, että se voitti sen armeijan. Jos ajatellaan vaikka
tämmöinen esimerkki, niin kuin huono johtaja, niin mitä siitä voisi seurata, minkälaista sisältöä siihen voisi tulla peliin? No esimerkiksi, jos se johtaja antaa huonon käskyn, niin totellaanko sitä silti? Totellaanko sitä ihan oikeasti vai totellaanko sitä vain näennäisesti? Ja kuka johtaa sitä porukkaa sitten oikeasti? Onko sellaista tyyppiä ollenkaan? Ja tajuuko tämä huono johtaja olevansa huono johtaja? Ja jos tajuu, niin miten se suhtautuu siihen? Käskeekö se vaan väkisin, koska se haluaa pitää arvovaltansa ja välittämättä seurauksista? Vai himmaileeko se vähän ja antaako se sitä vastuuta jollekin toiselle? Vai jos ei se ole tietoinen siitä, niin peitelläänkö sitä tilannetta sille, ketkä sitä peittelee, millä tavalla? Tietääkö tämän johtajan ylempi johtaja siitä, että tämä alempi johtaja on huono johtaja? Ja mitkä on seuraukset, jos tämä asetelma paljastuu kaikille osapuolille? Ja entä jos näitä huonoja käskyjä noudatetaankin, niin minkälainen hirvittävä tragedia siitä voisi syntyä, mitä kaikkea siitä voisi seurata? Esimerkiksi tämmöisiä kysymyksiä. Tässä on niin kuin se, että tämmöistä tematiikkaa, se ero siinä, että jos tätä lähdetään pelaamaan, että onko tämä kaikki briefattu ja suunniteltu pelaajille, niin on aika valtavan iso ero. Et eihän meistä kukaan nyt, jos nyt tämä johtaja-esimerkki otetaan, niin eihän me nyt kovin moni meistä ammattijohtaja ole missään armeijassa. Mutta jos se on briefattu kunnolla ja käsitelty ja näin, niin sen jälkeen pelaajat voi luottaa siihen, että kyllä, tämä hahmo tässä on huono johtaja. Ja nyt me voidaan oikeasti pelaa siitä kumpuvia asioita, ilman että me dissataan sitä pelaajaa. Mutta jos näistä ei ole mitään briefattu, niin sitten pelaajilla koko ajan nakuttaa fiilistä, onko tuo hahmo huono johtaja, vai eikö tuo pelaaja vaan kykene nyt niinku oikeasti niinku suorittaisi alkeellisiakaan hommia. Ja sitten ne voi niinku oikein vähän kainostaa sitä, että no saako sitä nyt sanoa huonoksi johtajaksi, kun se on ehkä se pelaaja, joka tässä on huono. Että jos ei tunneta pelaajaa ja ei ole briefattu kunnolla, niin se, että ne suunnitellaan ja briefataan, niin se vapauttaa pelaamaan niitä kaikkia ongelmakohtia myös ja saamaan niistä peliä irti, eikä silleen, että pelaajat väistelee niitä. Ja toinen esimerkki oli tämmöinen ns. Hyväsukuinen kusipää, eli esimerkiksi joku prinssi, joka on vaan tosi mulkku. Eli mitä siitä voisi seurata vaikka? No kaikkien täytyy mielistellä sitä naamatusten, koska se on prinssi, kaikki kumartelee sitä, mutta kaikki puhuu pahaa sen selän takana, sitä mitä se on taas tehnyt ja miten se on aiheuttanut sen ja sen kansakunnan kuoleman ja rahakirstu on tyhjä. Ja sitten tämä hahmon täytyy ehkä maineensa vuoksi tukea jotain hyväosaisia, mutta se voi vaikka tukea semmoista ihan täysin satunnaisesti valittua kohdetta, koska sillä ei ole mitään merkitystä, että ketä se oikeasti tukee. Ja sitten samalla sellaiset, jotka tarvitsisivat enemmän vaikka tämän prinssin rahoja tai apua tai vaikutusvaltaa, jää ilman sitä tukea. No mitä tästä voi seurata? Haluatko nämä vähäosaiset kostaa tälle prinssille? Tai haluatko ne kostaa sille satunnaisesti prinssin valitsemalle avustuskohteelle, joka sinänsä ei ole syyllinen siihen, että nämä toiset vähäosaiset ei saaneet apua. No sabotoiko ne vaikka kruunajaiset? Tai tuleeko vallankumous, jonkinnäköinen murha, vai jatkaako ne vaan hiljaa kärsimystään? Eli tässä on kaikki erilaisia vaihtoehtoja. Eli taas ne pitää tietenkin briefata se, että prinssi on hyväosainen kusipää. Mut sitten kun se on briefattu ja pelaajat tietää tämän valta-asetelman, niin ne voi hyödyntää sitä erittäin monella tavalla. Ja just vielä se, että oikeasti myös briefataan se, että mitä se tarkoittaa, että se on prinssi. Mihin kaikkeen sillä on valtaa? Mitä se tarkoittaa no niin kuin muutenkin pelin kannalta, jotta sitten siinä on se konteksti, että se ei ole vaan prinssi, vaan että mitä se oikeasti tarkoittaa juuri siinä kontekstissa, missä se peli tapahtuu. Hovissa prinssillä on aivan eri tilanne varmaan kuin, että jos se on katsastamassa sotajoukkoja rintamalla. Joo. Tiedon jakaminen on myös yksi tapa, jossa valtarakenteita voi toteuttaa eri tavoilla. Eli pelissä on aina paljon erilaista tietoa liikkeellä, jonka olisi tarkoitus yleensä päätyä pelaajien hyväksi jollain tavalla. Jos ajatellaan vaikka tämmöistä klassista murhamysteeripeliä, tarkoitus on selvittää murha, ja siellä on semmoisia tiedonpalasia siellä täällä. Niin esimerkiksi jos tehdään niin, että ne vihjeet sijoitellaan siten, että jokainen hahmo tietää vähän jotain, niin kaikki pääsee osallistumaan siihen. Sen sijaan, että siellä olisi se yksi etsivä, jolla on ne kaikki tiedot, ja se käy yksitellen jokaisen kanssa juttelemassa, ja pitää kaiken tiedon itsellään, ja kaikki muut vaan katsoo, miten se toimii. Se ei ole yhtä mielekästä pelattavaa. Tai sitten jos on vaikka joku
vaikkapa ruhtinatar, tämmöinen valtaa pitävä hahmo, jolla periaatteessa pitäisi olla paljon tietoa, niin se ei tiedäkään mitään, vaan sillä on joukko neuvonantoja, joilla on se kaikki tieto. Silti tämän kuningattaren tai ruhtinattaren täytyisi tehdä jotain päätöksiä, se ei pysty tekemään niitä ilman niitä lukuisia neuvonantajia. Eli se tieto voidaan asetella eri tavalla erilaisille hahmoille, eikä välttämättä aina sillä tavalla, että korkea-arvoisin tietää eniten. Demos. Jee. Ohittakaa, jos on tulossa, mutta mä jäin tässä vaan miettimään, kun teillä oli hyvin funktionaalinen määritelmä vallalle, että valta on jotain, joka antaa sulle mahdollisuuden toimia ja mahdollisuuden tehdä asioita. Ja tieto voi nimenomaan olla myös valtaa poistavaa. Luonteeltaan sen takia, että se muodostaa sellaiseen verkon rajoitteita, jotka ovat jo maailmasta annettuja, joiden sisällä sinun on pakko toimia. Ja samoin se myös, mitä enemmän on sellaista tietyn tyyppistä, usein hyvin irrelevanttia taustatietoa nimenomaan, niin sitä enemmän syntyy sellainen illuusio, että tämän tyyppistä, että jos mä tiedän tällaisia asioita itsestäni tai tästä toisesta tyypistä, niin selkeästi sen tyyppiset asiat on myös tavallaan niin kuin ne on määritelty ja olemassa olevia ja merkittäviä muilla sektoreilla, mutta niitä mä en tiedä, jolloin tämä muuttuu. Tämä ei ole enää asia, josta voit pelata ohi, vaan sun pitää lähteä siitä, että koska mulle ei ole kerrottu, että mä tunnen nämä tyypit edes, niin kuin, että jostain on sanottu, että se on hyvän päivän tuttu, jostain on sanottu, että nämä on kavereita, ja sitten näistä ei ole sanottu mitään. Mä en voisi edes olettaa, että ne on hyvän päivän tuttuja, vaikka ne asuu samassa kylässä. Ja kaikkea muuta tällaista. Sitten toinen on se, että... No, toinen meni jo. Joo, eli toi on just sitä, että se fiktio on aina rajallisesti määrittynyttä. Ja sitä kautta se, että mitä sinne määritellään, niin se on aina ikään kuin semmoisia merkittäviä nostoja, ja sitä käsitellään merkittävinä nostoina. Mutta sitten tosi harvoin kuitenkaan määritellään sitä, että no mikä sitten on ikään kuin se oletusarvo, jos mitään ei ole määritelty. Ja siinä sitten eri kohdissa niin eri pelaajat aika randomilla päättää, että no mikä sitten on se oletusarvo muuten, riippuen esimerkiksi siitä, että mikä ne tulkitsee olevan pelin lajityyppi tai muuta tämmöistä, niin sitten ne olettaa, että tai että jos on määritelty, että hahmo on tosi sosiaalinen ja pidetty, niin sitten niiden oletus voi olla se, että no kyllä mä tunnen kaikki ainakin vähän. Ja jos taas on määritelty, että se on tuppisuu, niin sitten se tosiaan, että kun kontaktilistassa oli 3 hahmoa, niin nämä nyt on ne, jotka se yhtään tuntee. Ja tämän kontrollointi on tosi vaikeaa, koska se toimitaan aina tosi vähän sen määritellyn tiedon kanssa, ja sitten suurin osa siitä on ei-määrittelemätöntä, mutta jonka pohjalta kuitenkin toimitaan. Niin sen niin kuin suunnittelu ja niin kuin käyttäminen pelissä, niin se on aikamoinen taiteenlaji. Vielä lopuksi tämä, mitä valtarakenteet antaa pelille, niin kuinka monelle on tämä perinteinen gamisti, narratiivisti ja simulationisti jako tuttu? Hyvä, ihan kohtuullisen monelle. Niin, tämä oikeastaan valtarakenteet tarjoaa kaikille näille jotain. Mä lisäsin vielä immersionistin listaa. Ihan vaan näin suomalaisen larppieetoksen ylläpitämiseksi. Mutta simulationisteille nämä valtarakenteet, nämä antaa niitä sääntöjä ja niitä rakenteita siihen simulaatioon, että miten se maailmasimulaatio toimii. Että siellä on niinku rakenne, ne tietää, että tuosta seuraa näitä asioita, nämä elementit on tietynlaisessa suhteessa toisia muuta. Eli ne on hyvin vahva osa sitä simulaatiota itseään, jota sitten simulationistit
tykkää pyöritellä ja katsoa, mitä siitä simulaatiosta seuraa. Narratiivisteille taas nämä valtarakenteet, nämä luo just niitä rakenteita niihin tarinakaariin, jotka niin kuin mahdollistaa ne tarinat. Et on niitä ryysyistä rikkauksiin tarinoita sen henkilöhahmojen vallan ja statuksen muutokset, niin ne on kaikkien tarinoiden keskiössä jollain tavalla. Että on se sitten klassinen sankariksi nousu tai joku muu tai eläkevuosien romahdus tai jotain, niin se on aina ne valtarakenteet on siellä. Ja jos ei niitä ole kunnolla määritelty, niin sillä narratiivilla ei ole sisäistä rakennetta, eikä siinä ole myöskään anna sitä merkitystä sille, että no mitä tämä tarkoittaa, että tämä asia muuttuu. Gamisteille tämä antaa panoksia siihen valtapeliin. Et jos ei sitä valtapeliä kunnolla määritelty, niin ei ole sääntö ensinnäkään, miten sitä gamistista peliä voi pelata gamistisesti, koska se on epämääräistä höttöä, niin sitä on vaikea niin kuin lähteä pelaamaan semmoisella tavoitteella, että minä haluan olla huipulla joku päivä. Et jos ei tiedä, mikä se järjestelmä on tai mitkä ne askeleet on siellä, että miten siinä voi edetä tai muuta, niin sitä on vaikea pelata. Ja silloin ei ole myöskään sitä palkkiota siinä gamistisessa pelaamisessa. Mutta mitä niin kun vahvemmin se on määritelty, se valtarakenteet, sitä mielekkäämpää sen pelaaminen on, ja siitä isommalta se palkkio tuntuu, sit kun sen saavuttaa. Immersionisteille tämä taas antaa niin kun tukea sen oman pelikokemuksen luomiseen, sen hahmon asemaan, asettautumiseen. Kun on joku viitekehys määriteltynä, että mikä se hahmon asema on. Et jos on vain epämääräisesti, no sä oot kreivi, mutta sitten ei koskaan oteta kantaa siihen, että no mikä se suhteen näihin muihin aatelisiin on, tai palvelusväkeen, tai naapurikuningaskunnan silmää tekeviin, tai niihin avaruusalieneihin, jotka tulee sinne kuninkaallisiin häihin, niin ei ole sitä tukea silleen, no mitä tämä tarkoittaa? Missä asemassa mun hahmoni nyt siis on? Mitä nämä pelissä juuri parhaillaan tapahtuvat tapahtumat tarkoittaa? Mikä niiden merkitys on? Eli nämä niin kuin, riippumatta siitä, että mistä itse peleissä tykkää. Eri pelaajat tykkää vähän eri asioista ja ne hakee eri juttuja. Ne riippumatta siitä, niin valtarakenteiden designaaminen sinne kunnolla, niin se tukee kaikkien peliä. Ja usein ne voi designata ja sitten ne tukee eri pelaajien peliä eri tavalla. Niitä ei tarvitse erikseen ottaa välttämättä huomioon jonkun pelaajan gamistisia taipumuksia, kun se sama suunnittelutyö palkitsee kaikki. No, miten niitä sitten luodaan, niitä valtarakenteita? Eli tämä on nyt vähän niin kuin semmoinen pelijohtajan perspektiivi. Et kun kirjoitan peliä, niin miten niitä nyt sinne sitten tehdään? Pääteesi nyt oikeastaan se, että se vaatii vaivan näköä. Se vaatii, että kelaa niitä juttuja, mitä ne on, ja sitten, että briefaa ne pelaajille. Eli pitäisi niin kuin miettiä sitä, että millainen se valtarakenne on, mitä sinne peliin halutaan. Et onko se kauhean hierarkkinen esimerkiksi? Tai edustaako tämä peli jotain sellaista genreä, jossa on hyvin vahva olemassa oleva valtarakenne? Et mafiapeleissä valtarakenne on niin kuin aika annettu ja se ei ole mafiapeli, jos ei siinä ole aika se klassinen valtarakenne, tai nämä hovi, tai armeija, tai muuta, niin se genre ei toteudu, jos siinä ei ole sitä valtarakennetta. Eli se on niin kuin sellainen hyvä lähtökohta, että kun miettii, että okei, ping, genre on tämä, niin sitten miettii, että okei, no mites tässä genressä yleensä toimitaan. Ja tällä tasolla useimmiten niin kuin vielä kaikki pelaajat ja osallistujat on niin kuin aika messissä siinä touhussa, koska että jos ne tuntee sen genren, niin ne jossain määrin tuntee ne valtarakenteet. Et mafiapelissä tiedetään, että Donille ei kannata vittuilla. Mutta sit kuitenkin peleissä usein se perushahmoryhmä
niin klassisessa meiningissä niin se hahmoryhmä, että on se sitten niin kuin Shadowrunia tai niin kuin DD-seikkailijaposse, niin ne on jotenkin semmoisessa omassa pienessä kuplassaan, näennäisen tasaverosina kaikki, paitsi niin kuin aloitetaan levelit 1 ja sitten tiedetään, että no mättä ja maagi taikoo, paitsi ei vielä vaan 10 levelin kuluttua. Niin kuin niissä niin kuin tavallaan siinä roolipelien niin kuin klassisessa perusasetelmassa niin yhtäkkiä sitä niin kuin valtarakenteet jotenkin puuttuu. Et lähdetään jostain semmoisesta sisäisestä kuplasta, jos kaikki on vaan tasaverosia. Mutta sitten heti, jos siihen otetaan, niin kuin rakennetaan se fiktio siihen ympärille ja ruvetaan miettimään sitä, että mikä se pelin lajityyppi ja genre on, niin sieltä sitten yhtäkkiä tulee niitä annettuja rakenteita. Ja sitten pitäisikin pystyä vastaamaan, että, no okei, että kun on hyvin perinteinen feodaalifantasia ja pelataan DD:tä, niin sitten ne hahmot ei olekaan yhtäkkiä enää vaan oman seikkailijapossensa tyyppejä, vaan voi olla, että ne edustaa jotain seikkailijoiden ammattikuntaa, jolla on oma asemansa yhteiskunnassa, joka perustuu ehkä siihen, että ne on usein väkivaltaisia hulluja ja rahanahneita, ja ne voi lähteä maksusta tekemään ihan mitä taas, täysin hengenvaarallista. Useinhan tämä, että jos ajattelee valtarakenteita, niin pyramidihan nyt on se, niin kuin varmaan tyypillisin niin kuin semmoinen tapa hahmottaa, että huipulla on paljon vähemmän jengiä kuin se pohjalla. Ja usein peleissäkin tämä on näin. Että voisit olla, että tämä koskee niin kuin koko peliporukkaa, että jos sulla on vaikka iso larppi, niin ne muodostaa kolmion, tai sitten siellä on erilaisia pienempiä yksiköitä, että on tuo toinen armeija, sitten tämä toinen armeija, ja niillä on niin kuin omat kolmionsa. Mutta tämä niin kolmio on aika niin kuin klassinen muoto. Sitten voi tietysti niin kuin vähän tehdä sellaista mielikuvaharjoittelua, että no, kuin jyrkkä kolmio tai kuin lätty kolmio. Että se on tuottaa aika erilaista peliä, niin kuin, jos se on niin kuin kaapea ja korkea, tai sitten se on niin kuin semmoinen, että siellä hädintuskin joku on vähän yläpuolella. Ja nämä on just asioita, jotka on niin kuin myös hyvä briefata pelaajille, että ne niin kuin tajuaa, että näin tämä on. Et voi olla, että jengi esimerkiksi ajattelee, että armeijapelissä, niin ja totta kai se on kolmio, että siellä on niin kuin näin, mutta eihän se tarvitse olla. Et sitten jos siellä on kaikki pelaa vaikka esikunta ja kaikki on kenraaleja, niin ei ne silti ole kaikki slättynä siellä tasaverosia, vaan sitten ne tulee muista asioista, palvelusvuosista tai kello on paras viinapää tai jotain muuta. Tai mitä tapahtuu pelissä, jos käännetään se kolmio ylöspäin, että se onkin suppila. Että siellä on niitä periaatteessa korkea-arvoisia tyyppejä pilvin pimein, mutta sitten niitä periaatteessa niitä kulee, joilla ei ole yhtään valtaa, ei olekaan kuin yksi tai kaksi. Niin kuinka paljon sillä onkin sitten yhtäkkiä valtaa sillä, kun se onkin ainoa palvelijaresurssi, joka on käytettävissä. Eli sit rupeaa menemään niin kuin spesifimpään hommaan, että no mitä mä haluan just tältä peliltä. Mitä ne on ne teemat, mitä mä haluan tässä pelissä käsitellä? Minkälainen valtarakenne tukee sitä? Tai jos mä haluan tämmöisen valtarakenne, niin minkälaista peliä se todennäköisesti tuottaa? Et jos on esimerkiksi pelissä haluaa käsitellä vaikka vähemmistöryhmiä, niin on erittäin tärkeää, että se vähemmistöryhmän asema ja se rajallinen valta, mikä sillä vähemmistöllä on, niin mahdollistetaan sillä, että on se ympäröivän valtakoneisto ja on se mahdollisesti se oppressio tai ne rajatut vaihtoehdot tai muuta. Muuten sen vähemmistön pelaamisessa ei ole mitään mieltä. Ja se voi olla ennakkoluuloja, se voi olla niin kuin rajattuja koulutusmahdollisuuksia tai muuta. Mutta tässä on tietysti tärkeää, että nämä ei jää vain sellaiseksi sanahelinäksi, vaan että nämä konkretisoituu pelissä, pelin aikana. Ei pelien välissä tai taustamateriaalissa, vaan pelissä. Että siinä on jotain konkreettista. Tästä nyt esimerkkinä voisi olla, Neohämärässä meillä oli, se oli maagista realismia nykyaikaa, meillä oli siellä peikkoja, jotka oli vähemmistö
siinä mielessä syrjitty, että niitä pidettiin vähän tyhminä, kouluttamattomina, barbaarisina, ne vähän haisi näin poispäin. Ei mitään kauhean isoa, mutta just semmoista, että voi olla, että firmassa se suorittavan portaan yläpuolelle on vähän vaikea päästä, jos on peikko. Ja tätä me sitten yritettiin pelissä niin kuin lanseerata sekä taustamateriaalissa, että meillä oli esimerkiksi, niissä kirjoitettiin vähän semmoisia rasistissävytteisiä vitsejä esimerkiksi, jotta mahdollistuisi, että hahmot, muut hahmot heittää sitä niin kuin huumoria siitä. Ja sitten me yritettiin pelin tuoda myös ihan tämmöisiä niin kuin vahvemmin rasistisia piirteitä, niin kuin, että oli tämmöinen niin kuin skinhead-meininki, joka kohdistui peikkoihin. Että niitä ahdisteltiin ja näin poispäin. Ja nimenomaan pelissä. Että se ei jää pelkästään sinne taustamateriaaliin, vaan jos vähemmistöä pitää ahdistaa sen takia, että ne on rumia tyhmiä, niin sitten otettiin avustaja, joka haukkui niitä rumaksi tyhmäksi. Sitten tässä hiljattain pelattiin Halat Hisar-niminen peli, joka vahvasti ammensi Palestiina-Israel-konfliktista. Mä en itse ollut siinä, joten mä en nyt esiinny sen pelin asiantuntijana, mutta voisin kuvitella, että tässä pelissä esimerkiksi just tämä valtasuhteet ja vähemmistöroolit ja muut tämmöisessä oli niin kuin koko sen pelin niin kuin keskeisintä tematiikkaa, että miten se saadaan toimimaan. No, sitten muuten, mitä se valtarakenne pelissä voisi olla, niin no, sitten että esimerkiksi tähän. Ootapas. No sitten toinen esimerkki nyt on just se, että jos pelaa, että panee pelaajat pelaamaan sitä kuningaskunnan ylimpiä päättäviä tekijöitä. Niin periaatteessa niillä on oikeasti kaikki valta, mitä siinä pelimaailmassa on. Eli kun kuningas päättää, niin tapahtuu. Niin minkälaista peliä se sitten tuottaa? Millä se mahdollistetaan? Millä sitten niin kuin, mikä silloin on se pelin fokus? Kun vallan rajallisuus ei olekaan se kysymys. Että usein pelaajahahmot aina taistelee hankkiakseen lisää valtaa tavalla tai toisella. On se sitten kybernetiikkaa ja aseita ja rahaa ja kavereita niin, tai titteleitä tai mitä tahansa, niin aina pelaajahahmot niin kuin pyrkii jotenkin ylemmäs. Mutta entä jos lähdetäänkin ihan huipulta? Niin millainen se peli sitten on? No sitten tosiaan mafia-kontekstissa niin ihan samalla tavalla, ei pelkästään ne mafian sisäiset säännöt, mutta myöskin siinähän on niinku se valtarakenne, ne kunniasäännöt ja porukoiden välisiin konfliktien säännöt ja porukan sisäisen konfliktien säännöt ja kaikki on niinku asetettu. Ja tavallaan, jos lähtee tekemään peliä, niin että jos ottaa tuommoisen annetun genren, tämä on paljon helpompaa, mutta niistä annetuista genreistäkin voisi kelata, että no mitä jos mä kopioin tämän mafiarakenteen nyt tähän avaruusoopperaan. Ei jengi tunnista sitä enää, se on niin kuin ihan ok. Vaihdat viralliset tittelit ja näin poispäin, mutta että ammentaa sieltä ja kelaa sitä kautta. Sitten tietysti keskeinen kysymys on se, että onko pelissä tarkoitus ylläpitää sitä olemassa olevaa valtarakennetta, vai rikkoa sitä. Et usein pelaajahahmot on semmoisia entropian lähettiläitä, jotka pistää kaiken paskaksi, mihin ne koskeekaan. Mutta ei se tarvi olla näin. Et voi olla myös hemmetin hyvä peli sillä, että hahmot on just niitä konservatiivisia tyyppejä, jotka haluaa, että mikään muuttuisi. Ja ne taistelee sitä vastaan, että et kun joku yrittää muuttaa jotain jossain, niin ne on niinku sen vanhan vallan edustajia. Et ne niinku seisoo jarrupolkimella koko ajan. Se on niinku, tuottaa hyvin eri dynamiikan peliin ja mukavaa vaihtelua sille, että tullaan ja rellestetään ja ei kunnioiteta kaupungin kaartia. Ja tietysti nämä niinku,
jos on yhtään isompi peli, niin näähän tietysti nämä teemat on yhtä aikaa läsnä. Että jos sulla on isompi larppi, niin sulla on ne jotka se feodaalikylän naiset, jotka on sitä mieltä, että kyllä naisten aseman kuuluukin olla tämä, mikä se on. Ja sitten sulla on ne toiset naiset, jotka on sitä mieltä, että nyt kyllä riittää. Ja että tavallaan että nämä on niitä tämmöisten niin kuin konfliktien niin kuin eri puolet tietysti kannattaa kirjoittaa siihen, kaikki siihen peliin läsnä, jotta ne tapahtuu siellä pelissä. Jos vastapuoli on pelin ulkopuolella, jossa taustamateriaalissa tai tulee huomenna käymään, niin se on aika ponnetonta. Se on paljon parempi päästä käsittelemään sitä saman tien pelissä koko ajan, että se on läsnä. No yksi asia, mitä pelijohtajan täytyy miettiä siinä vaiheessa, kun se suunnittelee peliään, on, että miten ne sen luomat hahmot sijoittuu sen pelin valtarakenteeseen. Se on aika tärkeä pointti. Ja sitä rakennetta on syytä ruveta avaamaan jo siinä suunnitteluvaiheessa, eikä sitten vasta huomata myöhemmin, että oho, tämä hahmo sijoittuu siihen huonosti tai ei lainkaan. Eli tietysti jos on kauhean suuri peli, niin niiden rakenteiden hahmottaminen niin kuin jokaisen yksittäisen hahmon kohdalla alkaa olla aika vaikeaa ja työlästä. Muita tasojakin on vielä paljon. Mutta ainakin sellaiset viralliset rakenteet kannattaa kirjoittaa auki, eli just ne, kuka on johtaja, kuka on, kenellä on minkäkinlainen järjestelmän suomavalta. Ne, mitä me aikaisemmin puhuttiin, niitä virallisia rakenteita. Ja pelaajille kannattaa briefata näiden lisäksi myös keskeisiä osia niistä epävirallisimmista vallanmuodoista. Ketä arvostetaan, ketä pidetään petturina, niin edespäin. Tämmöiset viralliset vallanmuodot saa myös tuotettua ihan kätevästi sellaisiin in-game-muotoihin, vaikka paperille. Se voi olla joku firman organisaatiokaavio, joka voi näytellä siinä pelissä ihan in-game-osaa. Tai se voi olla armeijan vahvuusluettelo, jota sitten käytetään, kun sotapäälliköt pohdiskelee, että minne hyökätään ja millä miesvahvuudella. Tai se voi olla hovin silmää tekevien istumajärjestys jossain hovipelissä esimerkiksi. Näillä kaikilla saa tuotua sitä valtarakennetta esiin siten, että se myös havainnollistuu pelaajille selkeästi, eikä niiden tarvitse muistaa ulkoa, että no kuka nyt oli kaikkein korkein arvoisin ja kuinka paljon meillä nyt on tätä armeijaa tässä käytössä. Eli se pelkkä briiffaaminen ei siis välttämättä riitä, että kerrotaan taustamateriaalissa tai alkubriefissä ne asiat, vaan se on hyvä konkretisoida jollain tavalla tai esittää se symbolisesti selkeästi. Ja pelinjohtajan tarvii myös miettiä sitä, että onko jokaisella hahmolla mahdollisuus vaikuttaa pelissä jollain tavalla. Eli siinä voidaan käyttää sellaista käsiteparia kuin enable ja disable. Eli onko ne hahmojen ominaisuudet sellaisia, että ne mahdollistaa sen asioihin vaikuttamisen ja tekemisen siinä pelissä, vai onko ne sellaisia, jotka blokkaa sitä tekemistä siltä pelaajalta ja hahmolta. Eli me oltiin sellaisessa yhdessä pelissä kumpikin, ja meille sattui sellaiset hahmot, jotka oikeastaan aika hyvin konkretisoivat asian kahta eri puolta. Elikkä, haluatko ensin sanoa sen sun hahmon? Joo, eli tässä pelissä niin mun hahmoni oli vastarintaliikettä ja tämmöisen salaseuraan kuuluva ammattihuijari, joka oli paikalla ja huijas olevansa vielä erittäin tärkeässä roolissa ikään kuin siinä, mitä se pelin puitteet oli. Ja, eli käytännössä mun hahmo ties pelin suurista salaisuuksista. Se kuului tietynlaiseen sisäpiiriin. Sen lisäksi se pystyi sosiaalisesti vaihtamaan ikään kuin sitä, että mikä se väittää olevansa ja kusettamaan tiensä sisään mihin tahansa. Eli käytännössä mä pystyin tekemään siinä pelissä ihan mitä tahansa. Mulla oli kaikki syyt ja mahdollisuudet ja keinot mennä juttelemaan kelle tahansa, väittää mitä tahansa, pystyy niin kuin tekemään ihan mitä huvittaa. Mun hahmo sen sijaan, sitä voisi kuvailla ehkä sanalla vaimo, eli se oli miehen vaimo, jonka tehtävä oli ehkä edustaa. Sillä oli lisäksi semmoinen esine, josta mä heti pelaajana ymmärsin, että tämä on tärkeä todennäköisesti taikaesine, mutta mun hahmo ei sitä tiennyt, se ei voinut tehdä asialle mitään. Mä koin hyvin vahvasti, että mulla ei ole oikeastaan minkäännäköisiä vaikutusmahdollisuuksia tässä pelissä, että mä en oikeastaan voi tehdä muuta kuin istua ja hymyillä. Eli
tässä nyt ehkä just näkyy tämä, niin kuin se helposti sukupuolet ajautuu tämän tyyppisiin asetelmiin. Mies pelaa jotain johtajaa tai vaikuttajaa ja nainen pelaa vaimoa. Ja jos mietitään lisää näitä erilaisia ominaisuuksia, joilla voi blokata tai mahdollistaa tekemistä, niin esimerkiksi mykkyys tai sokeus voi olla semmoinen aika haastava piirre, että se saattaa ehkä ennemminkin blokata pelaajalta toimintamahdollisuuksia kuin tarjota niitä. Samoin jos hahmo on varovainen ja harkitseva luonteeltaan, niin se kannattaa miettiä aika tarkkaan, ettei se sitten todellisuudessa blokkaa sen pelaajan toimintamahdollisuuksia, kun se miettii, että no ei tämä hahmo nyt ehkä menisi tuonne, missä tapahtuu, koska tämä on niin varovainen ja harkitseva. Sen sijaan, että se olisi vaikka yllytyshullu tai silloin olisi tapana lipsautella kaikkia kuulemiaan salaisuuksia, jolloin se on mukana kaikessa toiminnassa. Muiden hahmojen on helppo ottaa siihen kontakteja ja saada se mukaan kaikkeen vähän tyhmempäänkin hommaan. Ja lisäksi tällä lipsauttelulla se saa jaettua tietoa hyvin kaikille muillekin pelaajille, joten kaikki saa siitä enemmän irti. Ja pointti tässä on myös se, että näiden valtarakenteiden pitäisi mahdollistaa se peli nimenomaan siis pelissä. Eli ei esimerkiksi pelin jälkeen tai pelien välillä. Eli jos vaikka hahmolla on käytössään ne kuningaskunnan varat, niin se ei auta mitään, jos se ei pysty tekemään pelin aikana niillä mitään. Että no ei ne olekaan mulla nyt tässä, että puhutaan huomenna. Ei, siellä ei ole mitään merkitystä sen pelin kannalta. Tai jos se tuntee poliisipäällikön, mutta ei pysty saamaan poliisipäällikköä mitään yhteyttä sen pelin aikana, niin se on taas ihan turhaa valtaa, koska sitä ei pysty käyttämään pelin aikana. Ja jos se komentaa salamurhaajien klaania, niin sen pitää komentaa sitä nimenomaan pelin aikana, ja mielellään silloin voisi myös tapahtua vaikka salamurha tämän komentamisen seurauksena. Niin tästä oli aikaisemmin puhettakin, että koska valta mahdollistaa asioiden tekemisen, niin sellaisia hahmoja, joilla on paljon valtaa, usein pidetään parempina NS-luksushahmoina. Ja kuten tuosta äskeisestä esimerkistäkin näki, niin tietyn tyyppiset valtaa pitävät hahmot menee usein miespelaajille. Ja vieläpä niin kuin tietyn tyyppisille miespelaajille. Eli vaikkapa kokenut, vähän vanhempi, mahdollisesti fyysinen olemus on sellainen, että se niin kuin tukee tällaista hahmoa, jolla on paljon valtaa. Ja varsinkin historiallisissa peleissä mun kokemuksen mukaan usein käy näin. Mutta sitten voidaan kysyä, että edellyttääkö hyvä pelikokemus sitä, että hahmolla on valtaa? Mun mielestä ei. Mutta se, että se peli olisi silti mielekäs, vaikka hahmolla ei olisi valtaa tai sitä olisi hyvin vähän, on sitten hyvän pelisuunnittelun asia ja toisten pelaajien toimivan tukemisen asia. Eli mun mielestä tärkeä kysymys on se, että myös, että miten pelintekijä saisi vakuutettua pelaajat siitä, että ei-valtaa pitävätkin hahmot on hyviä. No sitten tässä, kun hahmoja sijoitellaan valtarakenteeseen, niin on syytä myös miettiä, että keskittyykö jollekin yksittäiselle hahmolle tosi paljon valtaa. Eli siinä voi olla erilaisia ongelmia tai myös etuja. Eli yksi ongelmista voi olla vaikka se, että jos tämä pelaaja ei tiedetysti käytä tätä valtaansa kauhean hyvin. Tai entä jos se pelaaja ei pääsekään peliin ja sille on keskitetty pelin keskeisin valta. Mitä silloin tehdään? Voidaanko se siirtää jollekulle? Jos voidaan, kenelle se siirretään? Mitä siitä seuraa? Tämmöisiä asioita pitää miettiä etukäteen. Ja sitten se, että tukeeko nämä pelaajavalinnat niitä olemassa olevia pelin ulkopuolisia sosiaalisia rakenteita? Eli saako johtohahmot tai tämmöiset johtamaan pyrkivät pelaajat helposti johtohahmon? Ja saako hiljainen tyyppi jonkun hiljaisen samoojan ja näin edespäin? Ja jos näin tapahtuu, niin onko se hyvä? Tukeeko se sitä peliä ja tukeeko se pelaajien pelikokemusta? Vai pitäisikö niitä yrittää vähän laittaa eri järjestykseen ja antaa eri ihmisille vähän erilaisia kokemuksia? Et tietysti pelaajat tykkää hyvin erilaisista asetelmista. Eli jotkut tykkää olla siellä huipulla, jotkut tykkää olla siellä valta-asetelman pohjalla. Toiset tykkää olla tosi aktiivisia ja toiset nimenomaan toivoo passiivista päänsisäistä hahmoa. Ja se on tietenkin ihan ok, eli missään tapauksessa ei ole tarvetta tasapäistää näitä, jos kerran tuntee pelaajansa. Mutta mun mielestä on ihan hyvä välillä miettiä näitä asioita, eikä vaan ottaa niitä annettuna. Että toi pelaa aina tämmöistä, no hyvä, se on hyvä siinä. Sitä voi vähän pyöritellä sitä pakkaa välillä myös uusiksi. Joo. Voit sä, Demos, heittää? Missä?
Niin, mieleen tulee, että auttaisiko se sitten, että jos on tämmöinen selkeästi tiedossa, että on pelaaja, joka käyttää niin kuin sosiaalista ja muuta valtaa niin kuin pelaajana, ei välttämättä hahmona, ja sitten taas on ehkä enemmän tämmöisiä hissukoita tai tälleen, niin tukisiko se sitten toisaalta peliä, että jos olisi tavallaan niin kuin difficulty setting easy ja difficulty setting difficult tai hard, joka olisi sitten niin kuin idealla, että nämä sosiaalisemmat pelaavammat, kokeneemmat hahmot laitettaisiin nimenomaan ehkä tämmöiseen sen vähemmän aktiiviseen, vähemmän vaikutusvaltaa rooliin, katsotaan mihin nousee sieltä ja sitten annettaisiin tämmöiset niin kuin kuninkaat, prinssit ja muut sitten taas tämmöisille vähemmän kokeneille niin kuin vähän yllykkeenä, että kokeilkaa mihin päädytään, katsotaan. Joo, siis ilman muuta mun mielestä tuommoista just pitää kokeillakin jonkun verran. Ollaan testaamassa tuon Stifloissakin vähän jotain tämän tyyppistä. Saa nähdä, miten se toimii. Et mä oon huomannut, että pöytäpeleissä aika usein on, kun se pelijohtaja on siinä vieressä ja aktiivisesti kommunikoida kanssa, niin, niin kun pelaajan ja maailman välillä niin pelijohtaja tuppaa säätämään sitä vaikeustasoa lennosta. Että semmoinen pelaaja, joka nyt osaa miettiä vaikka sotilastaktiikkaa hyvin, niin pelijohtaja on sille paljon ankarampi taktisten virheiden suhteen kuin semmoiselle, joka ei osaa. Sekaisin. Missä me oltiin? Tässä. Yes. Joo. Eli sitten vielä erilaisista valtarakenteista, joita pelijohtajan täytyy tuossa hahmoja luodessa miettiä. Eli taas minuutti. Eli erilaiset rinnakkaiset valtarakenteet. Eli on yksilöiden välisiä valtarakenteita, sitten on sen pienemmän viiteryhmän keskisiä, sitten on koko pelin keskisiä valtarakenteita. Ja ne kaikki tavallaan yhtä aikaa on toiminnassa eri suuntiin. Voi miettiä, että onko ne tasapainossa. Eli onko siellä pelissä vaikka joku ryhmä, jolla ei ole minkäännäköistä valtaa. Ja jos sillä ei ole minkäännäköistä valtaa, niin onko sillä mitään muuta arvoa? Onko se ylipäätään tarpeellinen siinä pelissä? Mä en sano, että valta olisi ainoa arvo tai peruste ryhmälle olla pelissä, mutta sitä voi miettiä, että mitä sillä sitten on. Ja sitten oli tietysti ne ristiriidat erilaisten vallanmuotojen ja myös näiden erilaisten tasojen välillä, niin kuin me aikaisemmin puhuttiin niistä ristiriidoista. Yksi semmoinen oma osa-alueensa, jossa valtarakenteet näkyy ikään kuin siellä taustalla, ja jotka tukee valtarakenteiden pelaamista hyvin, on etiketti. Et on se sitten kyse perinteisestä hovietiketistä tai tästä, siitä, että miten mafiosoit, niin kuin käyttäytyy toisiaan kohtaan tai joku moottoripyöräkerhojen omat sisäiset asetelmat tai sitten paikka- tai kontekstisidonnaiset etiketit, että häissä ja hautajaisissa käyttäydytään vähän eri tavalla ja saunalauteilla on tietty etiketti ja nakkikiskan jonossa on oma etikettinsä, että miten siinä toimitaan. Niin nämä kaikki tämmöiset etikettirakenteet, niin niitä kannattaa vähän tutkailla ja miettiä. Ne tosi usein on olemassa sitä varten, että asiat sujuu mukavasti ja jouhevasti ja kukaan ei loukkaannu. Ja tämä, että kukaan ei loukkaannu, tarkoittaa sitä, että ylempiarvoisia kohtaan käyttäydytään sopivalla tavalla. Ja toisaalta taas ylempiarvoiset voi käyttäytyä tietyllä tavalla alempiarvoisia kohtaan ilman, että siinä on mitään ongelmaa, että se otetaan itsestäänselvänä. Niin niiden eri etikettijärjestelmien niin kun tutkailu jotenkin paljastaa, että mitä siellä on takana. Ja ne on myös yleensä aika hienojakoisia, ja jos pelaajat tuntee ne, että ne on niille kunnolla briefattu, jos ei ne niitä tunne etukäteen, niin se tekee pelaamisesta aika paljon mielekkäämpää, kun on jo olemassa sellaiset tuossa toisaalla briefattu valtarakenne, niin on myös selkeä semmoinen koodisto, että no miten siinä valtarakenteessa käyttäydytään, mikä on soveliasta, mikä ei ole soveliasta. Ja mitä paremmin ne hommat on briefattu ja yhteisessä tiedostuksessa, helpompi on sen jälkeen pelata hienovaraisesti. Ja sen jälkeen myöskin rikkomukset on mielekästä pelattavaa. Et niin kauan, jos ne on
epämääräisesti määriteltyjä tai kaikki ei tunne niitä, niin ei ole mitään mahiksi oikein tietää, mikä nyt oli tarkoitettu rikkomukseksi ja mikä oli vahinko. Et jos sä nyt niin kutsut kruununperillistä... Voinko mä kertoa, kun toi oli mun esimerkki? siis mä olin semmoisessa pelissä, jossa mä pelasin prinsessaa, ja siellä oli siis hovipeli, ja siellä oli hovimies, joka kutsui mua nimityksellä teidän korkeutenne. Vaikka pelimaailmassa oli nimenomaan määritelty, että kuninkaan lapsia kutsutaan hänen kuninkaalliseksi korkeudekseen. Se oli siis pelaajalta vahinko, mutta siitä voisi lähteä kehittelemään kaikenlaista. Eli miksi tämä hovimies loukkasi prinsessaa? Onko se uhkaus? Onko se kannanotto prinsessan asemaan? Onko tämä prinsessa esimerkiksi sen hovimiehen mielestä äpärä? Onko siellä jotain epäselvää syntyperässä? Seurauksina tästä voisi lähteä kehittelemään kaikenlaista. Esimerkiksi hovimies menettää asemansa, koska se on sanonut jotain näin röyhkeää. Tai prinsessa menettää maineensa, koska se ei ole riittävän kunniallinen ollakseen hallitsijan lapsi. Tai kaikkea tällaista kiinnostavaa. Ja tässä nimenomaan, että se oli vahinko, niin osoittaa sen, että se etiketti pitää oikeasti tuntea hyvin. Ja toisaalta siinä on sekin puoli, että siitä ei saa tehdä niin monimutkaista, että vahinkoja pääsee helposti syntymään. Eli pelijohtajalla täytyy olla joku selkeä rakenne, jonka pelaajat oikeasti ymmärtää. Ja etiketteihin liittyy myös lisäksi semmoisia aika paljon semmoisia ritualistisia käytäntöjä, jotka ilmentää niitä valtarakenteita ja jälleen antaa semmoisen niin kuin konkreettisen niin kuin sapluunan, että mites näitä nyt pelataan. Ja usein tuommoisia valta-asetelmia on syytäkin erilaisilla koreografioilla ja asetelmilla pelissä korostaa. Et LARPissa, missä se pöytäpelissä se tietysti tapahtuu paljon kuvailemalla, mutta LARPissa, missä se kehollisuus tulee mukaan, niin siihen on ihan syynsä, että minkä takia majesteetti istuu vähän korkeammalla kuin muuta tai istuu pöydän päässä ja paljonko jollakulla tyypeillä on sitä henkilökohtaista reviiriä siinä ja keiden sisääntulot noteerataan ja keiden ei ja kellä on asiaa pääsalin ja ketkä joutuu kiertämään sen ja kaikkea tällaista, niin näihin etikettikuvioihin liittyvät tämmöiset on tosi hyviä kommunikoimaan ei-sanallisesti niitä valtarakenteita. Ne sekä niin kuin, briefaa niitä, että ne ylläpitää niitä pelin aikana. Et jos ihan oikeasti joka kerta, kun majesteetti saapuu huoneeseen, niin koko kööri nousee seisomaan, niin jos sitä jatketaan koko pelin ajan, niin kyllä se vaikuttaa muutenkin sen valtarakenteen pelaamiseen aika paljon. Ja tämä nyt on niin kuin tämmöinen... Etiketti on niin kuin siitä hyvä, että sitä voi oikeasti tutkailla. Ne on niin kuin, siitä löytyy oppaita, siitä löytyy sitä materiaalia. Ja sitten vaan miettiä, että mitä se... Että se on myös semmoinen, että jos kannattaa aika paljon noudattaa oikean maailman etikettiä pohjaksi. Ettei tosiaan luo sitä kaikkea uusiksi tyhjästä, koska sitten sitä kukaan ei muista. Sitten... Valtarakenteiden etiikka. Tätä nyt on vähän sivuttukin tässä esityksen lomassa. Mutta oikeastaan valta kaikissa eri muodoissa on semmoinen asia, että se on oikeastaan kannanotto, se on poliittista, kun peliin teet jonkun valtarakenteen. Et kun sä pelin järjestäjänä mietit, että kyllä, että tässä fantasiapelissä niin miehet ovat kaikki... Että tämä on matriarkaalinen yhteiskunta ja naiset pyörittää kuviota ja miehet tekee ainoastaan ei-älyä vaativia fyysisiä hommia. Se on hyvin selkeä poliittinen statementti. Samoin on poliittinen statementti se, että jos se nyt menee sillä perinteisellä kaavalla niin kuin aina ennenkin, että on sitten kummallisen paljon semmoisia vaimohahmoja, joilla ei oikeastaan mitään omaa tekemistä pelissä tai mitään omaa asemaa ja niiden tehtävänä on olla siinä jotenkin keskustella ompelemisesta, kun miehet hoitaa kaiken pelin kuljettamiseen, isot päätökset ja sotimisen ja koko hoidon. Se on aina poliittista. Tietenkään mä nyt tarkoitan, että joka hemmetin kohdassa tarvii rupeaa vatvomaan sitä ihan loputtomiin, mutta erityisesti silloin, kun toisintaan semmoisia epätasa-arvoisia, rasistisia, muuten nykyisestä perspektiivistä eettisesti moraalisesti kyseenalaisia rakenteita,
niin ne kantsii tiedostaa, että ne on siellä. Ja kertoa myös pelaajille. Eli siellä pelimateriaalissa on hyvä olla se tieto, että valitsimme tähän patriarkaalisen feodaalihovin, koska bla bla bla. Niin, et nimenomaan se, että kun pelaajat tietää, että tämä on tietoinen päätös, tämä on tämän pelin genre, sillä pääsee jo pitkälle. Ei tarvitse lähteä muuttamaan sitä, että naisten asema moottoripyöräjengissä on huono, kunhan tiedostaa sen, että tämmöinen asetelma siellä on. Sitten voi miettiä se, että onko tämä se peli, jossa sitä lähdetään muuttamaan, vai eikö tämä se peli. Et me lähdettiin Tonnin Stiflossa siitä, että me kaikki hahmot kirjoitettiin sukupuolineutraaleiksi, ja sen jälkeen ei ole mitään semmoista hahmoa tai asemaa, jota ei voisi yhtä hyvin pelata mies tai nainen. Ja yksi tommoinen tasa-arvoon liittyvä asia on myös pelissä käytettävä perhemalli, eli jos kaikki perheet on sellaisia, että niissä on isä, äiti ja lapset, niin se on vaan yksi vaihtoehto niistä kaikista muista vaihtoehdoista, eli sekin on hyvä tiedostaa, eli että muitakin vaihtoehtoja on käytettävissä. Ja näitä toinen eettinen teema, niin kuin kysymys näissä valtarakenteissa on se, että kun siinä luo niitä asetelmia, niin on nyt sitten tietoinen, että missä pelissä ja millä pelaajilla voi luoda sinne vahvasti jotain sadistisia suhteita, tai panna jotain romanttisia suhteita, jos pelaajien ikäero on tosi paljon. Et on se sitten vanha mies ja nuori tyttö tai vanha nainen ja nuori poika, niin nämä saattaa olla sellaisia, jotka ei itsessään mitään vikaa, mutta lisää mahdollisuutta sille, että siitä valta-asetelmassa pelissä seuraa jotain sellaisia asioita, joita ei haluta. Sitten peliin voidaan luoda valtarakenteita myös harjoittelemalla niitä ennen peliä, eli workshoppaamalla. Tämä on ihan keskeinen työkalu, joka erityisesti näiden valtasuhteiden määrittelemisessä on erittäin kätevä. Eli workshopin avulla voidaan määritellä ja tukea ja briefata ja harjoitella näitä valtarakenteita, koska yleensä esimerkiksi LARPeissa ei ole aikaa millekään tämmöiselle itse pelissä. Peliin pitää loikata aika kylmintään, jos ei ole saanut minkäänlaista työpajaa esitapaamista ihan valmistautumattomana ehkä muutaman puolen tunnin briefillä oman hahmoryhmän kanssa. Se on aika vaikeaa sitten ruveta toteuttamaan tämmöisiä hankalampia rakenteita. Esimerkiksi me Tonnin Stiflossa just tästä syystä pidettiin 8 tunnin mittainen esitapaaminen, joka sekin osoittautui liian lyhyeksi, mutta kuitenkin, jotta pelaajat saisi pohjaa kaikkien asioiden, myös näiden valtarakenteiden pelaamiseen. Ja esimerkiksi nythän täällä Konissa on joko ollut tai tulee olemaan erilaisia workshoppeja liittyen valtarakenteisiin. Esimerkiksi oli kehon kielestä ja miten pelataan sotilasta ryhmässä ja äänenkäytöstä. Kaikki tämmöiset on tosi hyviä käyttää myös omassa pelissä. Me käytettiin esimerkiksi meidän esitapaamisessa sellaista, että pienissä ryhmissä pelattiin tietynlainen lyhyt skenaario 2 kertaan. Ja se pointti oli, että niillä 2 eri kerralla niiden hahmojen väliset valtasuhteet vähän muuttuu, koska se tilanne muuttuu vähän. Hahmot asettuu erilaiseen asemaan. Eli tarkoitus oli harjoitella sen erilaisen aseman ja rakenteiden huomaamista ja reagoimista niihin. Ja palaute oli mun mielestä ihan positiivista siitä. Sitten, miten valtasuhteita pelataan? Eli tämä on sitten se pelaajan perspektiivi, että mitä mä pelaajana voin näitä pelata. Miten niitä kannattaa pelata. Eli tässäkin oikeastaan lähtökohtana se, että kun saa hahmon ja lukee sitä pelimateriaalia, niin miettii, että no mihin mun hahmolla on valta, mikä se valta-asetelma on, ja tavallaan tiedostaa sen. Samoin tuntee itsensä pelaajana, että tietää, että jos on esimerkiksi sosiaalisesti vähän arka tai vastaavasti tiedostaa se, että jos tarvittaessa pystyy viihdyttämään omilla jutuillaan 100 henkeä 3 tuntia, niin tiedostaa tämmöiset piirteet, jotka pelaajana tuo sitä valtaa tai hahmossa valtaa, ja sitten miettii, että no okei, että kun tähän on määritelty tämmöinen homma, niin miten mä pystyn tuomaan sen pelissä esiin.
Eli se tiedostaminen ja etukäteiskelailu ihan samalla tavalla kuin peliä järjestäessä, niin myös pelaajana, niin se auttaa hirveästi siihen. Niitä on aika vaikea rupea improttaa kesken kaiken, jos ei yhtään miettinyt etukäteen. Mutta se, mikä niinku meidän tässä meidän perusajatus on, että miten näitä pitäisi pelata, niin on, että perinteisesti ajatellaan sille, että valta on jotain semmoista, mitä pelataan silloin, kun sä oot siellä hierarkian huipulla. Että sulla on alamaisia tai käskyläisiä, joita sä johdat ja annat niille käskyjä. Tai ehkä sitten, jos sä oot ihan siellä hierarkian huipulla, niin sitten sä niinku katot ylöspäin ja niinku mietit, että miten sä nyt tässä palvelet näitä ylempiä olevina. Tämä on about tuttua kaikille, mutta meistä keskeisintä on kaikki ne tasot siinä välissä. Eli se semmoinen kahteen suuntaan pelaaminen. Että sä tiedostat sen, että minä olen tässä kohtaa hierarkiaa, yläpuolella on kaikki nämä tyypit, alapuolella on kaikki noi tyypit, nämä on tässä ihan just mun yläpuolella, noi on vähän vielä siitä ylempänä ja nämä on just tässä lähellä alapuolella. Eli tiedostat sen oman kohan siinä ja huolehdit itse aina siitä, erityisesti just nämä tyypit, jotka on välittömästi siinä hierarkiassa ylä- ja alapuolella, että sä teet sen eron siihen jollakin tavalla. Että se yläpuolella olevat pysyy sun yläpuolella ja alapuolella olevat pysyy sun alapuolella. Eli että sä nostat ikään kuin yläpuolella olevia ylöspäin ja painat toisia vähän alaspäin. Että sä teet ikään kuin sen oman välis siihen. Ja jos kaikki pelissä tekee näin, niin sen jälkeen kaikki ne eri tasot on eroteltuina toisista. Ja jos siinä on vaikka kolme tasoa välissä, niin sitten se tuntuu jo tosi isolta. Kun kaikki on huolehtinut siitä, että siinä on joku havaittava hyppy, niin sitten ne myös kumuloituu sillä tavalla, että kuninkaan ja tallipojan välillä on oikeasti tosi paljon, vaikka ne nyt käytännön syistä istuu samassa pöydässä syömässä samaa ruokaa, koska LARPin budjetti oli rajallinen. Niin ne on silti, se hierarkia on siellä olemassa. Eli nämä kahteen suuntaan pelaaminen on niin kuin se juju. Ja toinen juju on... Eli interimmersio on ihan keskeinen tekniikka valtasuhteita pelatessa. Se tarkoittaa sitä, että täytyy pelata siten, että huomioi myös toisen pelaajan hahmokonseptin. Eli jos toinen yrittää pelata alamaista tai toinen yrittää pelata johtajaa, niin sen pelaamista täytyy tukea. Eli hyvin harva pelaaja kykenee oikeasti johtamaan armeijaa, ellei muut pelaajat pelaa sitä, että se johtaa armeijaa. Ja vastaavasti palvelijoiden peliä voi tukea vaikka niin, että niitä kohdellaan niin kuin palvelijoita, eikä yhtäkkiä heittäydytä kauhean modernin demokraattisiksi. Tietysti perusoletuksena on se, että palvelijat ylipäätään on täyspainoisia ja mielekkäitä pelaajahahmoja, muuten niihin otetaan avustajat. Interimmersio mahdollistaa sen, että pelaaja voi pelata erilaisia vaihtelevia hahmoja, jotka ei ole niin kuin hän itse. Esimerkiksi armeijaa käymätön tyyppi voi pelata sitä sotapäällikköä. Ja humanisti voi pelata jotain molekyylibiologia. Ja hauska huuliveikko voi vaihteeksi ottaa sen juron ja hiljaisen roolin halutessaan. Tietysti tässä nyt pitää muistaa se off-game-tietovalta ja sen merkitys, eli vaikka tässä humanistin biologi-asetelmassa, eli pitää miettiä, että kumpi on ensisijasta, se, että se biologi kuka niin kuin tietää oikeasti ne asiat paremmin. Muutama esimerkki tämmöisestä hahmoimmersiosta, eli vaikka jengipomo, tämmöisen esimerkin mä kuulin kaverilta, eli he oli pelanneet kanssapelaajansa kanssa pomon kätyreitä siten, että he koko ajan pyöri henkivartijamaisesti tämän pomon ympärillä, eli loi siitä koko ajan tärkeää henkilöä. Ja ne teki sen pomon tapaamisesta hirveän vaikeaa, eli se piti ensin pyytää lupaa ja neuvotella ja säätää aikaa, eli ne loi sellaista johtajamaista etäisyyttä siihen. Ja yhtä aikaa ne loi sitä johtajan arvostusta ja samaan aikaan ne loi myös omaa asemaansa pomon luotettuina henkivartioina ja kätyreinä. Eli se oli mun mielestä tosi hienosti tehty. Toinen esimerkki voisi olla vaikka hyvin viehättävä kaunis hahmo. Vaikka pelaaja olisi ulkonäöltään ihan mitä tahansa, se ei niin kuin vaikuta asiaan. Se ei pysty pelaamaan hyvin kaunista ja viehättävää hahmoa, ellei muut pelaajat suhtaudu siihen siten, että se on hyvin kaunis ja viehättävä. Eli niiden täytyy reagoida häneen siten, kuin hän olisi. Fyysinen ylivertaisuus. Harva pelaaja on oikeasti merkittävästi fyysisesti ylivertaisempi kuin kaikki muut, varsinkaan millään tietyllä alalla.
joten muiden täytyy pelata sitä, että se on. Esimerkiksi siten, että ne häviää vaikka juoksukilpailun tai ne perääntyy tappelusta suoraan, koska ne tietää, että ne saa turpaansa. Tai sitten vaikka tieto. Tiedon pelaaminen on myös interimmersiota. Jos vaikka meillä on pelissä tämmöinen avaruusmatkailuun perehtynyt insinööri ja sitten humanisti vaikka. Ja humanisti pelaakin tätä laivan insinööriä. Ja silloin tämän, joka oikeasti tietää siitä asiasta, niin sen tehtävä on tukea sen toisen pelaajan pelaamista, vaikka se toinen ei tiedäkään kaikkia samoja asioita kuin se itse. Eli sitä omaa asiantuntijavaltaa voi käyttää sen immersion tukemiseen. Eli asiantuntevimman pelaajan vastuulla on tukea toisten asiantuntijuutta. Ja perinteisesti valta tuo vastuuta, ja niin se tekee myös roolipeleissä. Eli koska se on vaikutusmahdollisuuksia siihen peliin, niin kaikki se, mitä sillä tekee tai jättää tekemättä, niin sillä on oma vaikutuksensa, ja niistä päätöksistä pelaaja on vastuussa. Ihan yhtä lailla kuin pelijohtaja on vastuussa niistä rakenteista, mitä se on sinne pyrkinyt luomaan. Ja usein tämä näkyy sellaisena ilmiönä, että pelijohtajat antaa semmoisia vaikutusvaltaisia hahmoja tutuilleen. Tämä ei ole pelkästään siitä, että on kiva antaa hyviä hahmoja kavereille, vaan siitä, että pelijohtajalla on hirvittävä huoli siitä, että toimiks peli vai ei, ja se haluaa siihen jonkun luottotyypin, joka tietää, että se hoitaa sen homman. Ja luottotyypiksi ei pääse, jos se ei tunne. Et siinä on niinku tämmöisiä oireita tulee siitä vastuukysymyksestä, mutta jokaisen pelaajan pitäisi miettiä, että mihin kaikkeen mulla on sitä vaikutusvaltaa ja miten mä sitä aion käyttää ja ikään kuin kantaa se vastuunsa siitä. Et on se sitten ihan semmoista perustason vastuuta semmoisesta juonten kuljettamisesta, että kun on LARPiin vaikka kirjoitettu tiettyjä juonia ja tapahtumakaari ja muuta, niin kyllähän se nyt on enemmän tai vähemmän pelaajan velvollisuus vähän niin kuin kiltisti pelata se läpi se, mitä sinne on suunniteltu. Että vaikka on periaatteessa mahdollisuus päättää toisin, niin olisi semmoista vähän spedeilyä mennä, vaan paistaa makkaraa, kun pitäisi mennä sotimaan. Mutta sitten tietysti se on paljon hienovaraisempaa. Siihen liittyy esimerkiksi semmoiset henkilösuhteiden pelaamiset ja kaikki muut tämmöiset pienet täkyt, mitä sinne hahmon on kirjoitettu ja muuta, niin kaikki siinä, että miten sitä valtaa käyttää niiden pelaamiseen, niin siinä on omalta osaltaan vastuussa sen kokonaisuuden toimimisesta. Tosi keskeistä siinä on se, että omalla vallallaan ei blokkaa toisia pelaajia pois pelisisällöstä, mielekkäästä pelaamisesta. Et voi tietysti olla joku pelaaja, joka tykkää olla vartionakissa pelialueen rajalla 6 tuntia, mutta ei ehkä kannata ottaa sitä niinku oletusarvoksi, että kaikki on näin. Et mieluummin sitten totee vartiopäällikkönä, että ei, tänään me emme tarvitse vartiomiehen, vaan haluamme kaikki juhlapöytään. Tai jotain muuta tällaista. Tai että tosi usein myöskin kaikki neuvottelut käydään aina suljettujen ovien takana. Ja sitten siellä on 75% pelaajista pyörittelee peukalot ja venää, että no mitäs tuossa palaverissa tuolla oven takana tapahtuu. Ja siinä niin kuin käytetään sitä omaa valtaa siihen, että tosi merkittävä osa pelistä joutuu venailemaan. Ja se ei ole hyvää vallankäyttöä. Kaikki vangitsemiset tämmöistä on niin kuin tosi selkeitä esimerkkejä, mutta näkyy se nyt vaikka, kun pelataan isä-tytär-suhdetta Jane Austen LARPissa, niin kuinka ankarasti sitä nyt pelataan, niin okei, voi olla ankara tai vähemmän ankara, mutta jos sä blokkaat sen tytärhahmon kaikki mahdolliset romanttiset kuviot, niin ei se ole tarkoitus. Yksi esimerkki tästä blokkaamisesta pelasin pelissä, jossa yksi keskeinen mun hahmon funktio oli saada vastaus kosintaan, eli se meni kosimaan yhtä toista hahmoa, ja tästä seurasi sitten merkitseviä katseita ja tämmöistä jännitettä, ja
pelin loppu alkoi lähestyä, mutta mä en ollut vielä saanut sitä vastausta, joka vaikuttaa myös merkittävästi mun hahmon tulevaisuuteen ja ihan koko pelin fiilikseen. Mä menin kysymään, että kyllä vai ei, ja vastapuoli sanoi, että ai nytkö se pitää päättää. Ja kyllä, nyt, koska tavallaan sillä, että sillä ei ollut mitään vastausta, niin se tavallaan teki tyhjäksi kaiken sen aikaisemman jännitteen. Ja se blokkasi tavallaan, mä koin, että se blokkasi multa niin kuin mielekkään pelin tavallaan myös niin kuin jatkon kannalta. Koska peli oli loppumassa, siitä oli ehkä 5 minuuttia peli loppuun, niin se olisi voinut ihan hyvin sanoa kyllä tai ei. Ja sitten siitä olisi tullut vielä viimeiset draamaminuutit herutettu, mutta tämä ratkaisu sitten tavallaan poisti niin kuin ne. Tosi usein peleissä niin kun selkeä vallankäyttö, oli sitten kyllä tai ei, niin on parempi ratkaisu kuin että vähän vältellään ja vellotaan ja antaa asioiden mennä omalla painollaan. Et aktiivinen vallankäyttö ja sen tiedostaminen, se on niin kun tärkeää. Koska pelissä ei ole mitään myöhemmin tavallaan, on vaan nyt tämä pelihetki. Ja viimeisenä vielä valtasuhteiden delegointi. Tästä on ollutkin jo tuossa puhetta. Eli vallan huipulla olevilla hahmoilla on yleensä tosi paljon tekemistä ja paljon mahdollisuuksia puuttua pelin tapahtumiin. Ja niitä voi delegoida hyvin reippaalla kädellä myös muille pelaajille, eikä oma tekeminen siitä vähene, mutta se muiden tekeminen lisääntyy. Ja oikeastaan siitä syntyy semmoinen vallan ja tekemisen kierre, eli pomo delegoi alaisille, alaiset hoitaa ja tulee raportoimaan pomolle tai tulee kysymään, että no, nyt kävi näin, mitä tehdään. Ja kaikkien toiminta lisääntyy koko ajan. Ja samalla tämä delegoiminen myös korostaa niitä valtarakenteita. Eli yhdellä tyypillä on mahdollisuus ja valta antaa niille toisille tekemistä. Ja toiset ei pysty tekemään hirveän suuria päätöksiä ilman, että tulee kysymään siltä pomolta, että no, voidaanko me tehdä näin tai mitä me nyt tehdään, kun meille tuli ongelma. Ja tämmöinen vallan huipulla pelaaja voi, jos sillä on hyvä pelisilmä, tarvittaessa myös paikata isojakin puutteita pelin kirjoituksessa. Meillä on 5 teesiä, jotka tiivistää oikeastaan sen, mitä me ajatellaan valtarakenteiden luomista peleissä. Ensimmäinen niistä on se, että ne on keskeinen osa pelisuunnittelua. Ihan oikeasti älkää skipatko sitä. Et vähintäänkin todetkaa, että tämä on sama kuin tämä on hyvin tyypillinen mafiapeli tai jotakin muuta, mutta ottakaa joku kanta siihen, kelatkaa mikä se on. Toinen on se, että no, valta on siis vaikutusmahdollisuuksia. Et niitä vaikutusmahdollisuuksia tulee todella monesta eri lähteestä, niitä on eri muotoisia, mutta se kaikki on valtaa silloin, kun puhutaan peleistä. Valtarakenteet osaltaan luo merkitysrakenteita, eli antaa sisältöä ja merkityksiä sille, mitä pelissä tapahtuu, mikä on mielekästä toimintaa, mitä siitä voi seurata, mitä vaikutuksia sillä on. Ja niiden luominen peliin on erittäin tärkeää ylipäänsä, koska muuten on ihan sama, mitä siellä tekee. Et jos ei pysty ennakoimaan, mitä mahdollisesti tulee tapahtumaan ja mitä väliä sillä on, niin peli on aika tylsä. Se tekee tyhjäksi kaiken sen toiminnan siellä. Ja valtarakenteet on erittäin, erittäin hyvä keino luoda niitä. Ja näiden valtarakenteiden luominen ja suunnitteleminen, niin se on aina jonkinlainen poliittinen kannanotto. Et pitäytyy vanhassa klassisessa tai purkaa sen osin ja tekee jonkun uuden vision, niin se on aina jonkinlainen statementti, ja sitten kannattaa olla vähän tietoinen, että minkälaista statementtia tekee. Ja mitä enemmän hahmolla on valtaa, niin sitä enemmän pelaajalla on vastuuta. Eli hahmon valta kääntyy suoraan pelaajan vastuuksi siitä kokonaisuudesta, mitä sinne ollaan yhdessä kokoonnuttu duunaamaan. Niin. Sitten meillä on aikaa 5 minuuttia kysymyksille. Joo. Ota kuutia. Hoplaa. Tämä on aika paras osuus tätä esitystä, tämä heittely. Kuulko tämä? Joo. Eli siis, minulla oli tässä vähän puute tässä luennossa, niin implisiittinen valta, tai tällainen niin kuin vallattoman ihmisen valta. Eli siis
Jos otetaan just vaikka joku siirtomaa-alainen tai talonpoika, niin niillähän oli vallankäytön muotoja, mitkä ei menneet niin kuin tavallaan ristiin näiden herrojen vallankäytön muotojen kanssa. Et esimerkiksi talonpojalla oli semmoisia keinoja kuin, jos isäntä sanoo, että nyt teette 2 kertaa pidemmän työpäivän, niin ok, ne ei voi sanoa ei. Mutta mitä ne tekee, niin ne tekee kaikki liikkeet 2 kertaa hitaammin. Ja toinen juttu, mitä tehtiin, niin Suomessa aika paljon, niin jos tultiin sanomaan, että tämä on nyt sitten käsky, teette tämmöiset linnoitustyöt, niin sanottiin, että joo, tehdään tällaiset linnoitustyöt. Kuukauden päästä tulee herra katsomaan, että mitä on tehty, ei ole tehty yhtään mitään. Se on, ja sitten siirtomaissa oli tämmöinen aika yleinen, että suoraan valehdeltiin ja kusetettiin niitä brittejä tai ketä ranskalaisia siellä olikaan, eurooppalaisia. Et sanottiin, että joo, kyllä siellä on keidas siellä aavikon keskellä, sitten britit menee sinne siellä keidasta, nääntyy sinne, että vaikka ne ei suoraan voineet niin kuin millään tavalla vastustaa niitä brittejä, niin tällaisia niin passiivisia keinoja, ja näitä oli myös naisilla hyvin paljon, että just siis, niin kuin, jos on tämmöisiä stereotyyppejä, että naiset nalkuttaa tai on manipulatiivisia, niin nehän on niin kuin vallankäytön muotoja, mutta ne toimii niiden niin kuin patriarkkaalisen yhteiskunnan tavallaan normien mukaisesti, että ne ei niin kuin naiset poistu sieltä omasta niin kuin alueeltaan, mutta ne kuitenkin pystyy käyttämään sitä valtaa sillä tavalla, että ne saa niin kuin ajattua omia niin kuin agendojaan, että ei tarvitse olla se niin kuin koristavoima välttämättä, vaan sitä voi miettiä, että miten se niin kuin voi subvertoida sitä asemansa. Ehdottomasti, että nämä on just sitä, että kun niitä vallan lähteitä on niin erilaisia, niin ne on, että se virallinen valta tai yhteiskunnallinen asema on vain yksi niistä, mutta tosiasiassa valtaa tulee tilanteesta riippuen hyvin monesta eri lähteestä. Siis tulkin valtahan on ihan valtava. Se on musta aika semmoinen simppeli esimerkki, että jos sulla on poliittiset neuvottelut, ei puhuta eri kieliä, niin se mitä se tulkki sanoo siinä välissä, niin silloin hirvittävän valtavaksi periaatteessa on ihan siellä hierarkia pohjalla, eikä miten tekemistä pääministeri ja presidentin kanssa, jotka siellä puhuu. Joo. Te menitte varmaan tahallaan eri puolille istumaan. On saanut tämän vallankäytön välineen. Mietin sellaista, että jos haluaa pelata Gandhia, niin millainen peli pitää olla, tai mitä on pitänyt sopia, että voi pelata Gandhia, kun on tosi vaikeaa, kun joku aina tulee lyömään miekalla kuoliaksi, yrittää pelata Gandhia, ja yrittää olla tosi niin kuin passiivinen, ja silti niin kuin ainakaan huonosti. Mitä se vaatii? Se vaatii nimenomaan sitä interimmersiota. Että ne kaikki muut huolehtii siitä, että sun asemassa on se, mikä on. Koska sä et itse voi pakottaa sitä mitenkään. Koska sä käytännössä istut persilläsi, ettei mitään, niin kaikki muut joutuu huolehtimaan siitä, että sä oot Gandhi. Joo, pahoittelut, en ollut tässä alussa, että jos tässä oli jo näitä vallankäytön niin kuin teoriaa tässä alkupuolella, oliko, tai en tiedä. Mutta niin kuin lueteltiin eri muotoja, mutta okay. Ei teoriaa kauheasti. Niin toi, no sanotaan kai kaksi niistä yleisintä on toinen, että se valta otetaan ja toinen, että se valta annetaan. Että alemmat aina antaa sen vallan sinne ylös ja niin kauan kuin ne alemmat saa jotain sieltä ylhäältä, ne tottelee. Ja se ylemmän valta loppuu se kuin seinään, kun alemmat ei tottele enää. Tai sitten, että se valta aina otetaan niin kuin pakottamalla, niin sanotaan, ja on niitä kai muutenkin teorioita, niin varmaankin se sitten päätös, että minkä pelijohtaja ottaa tai voi ottaa, että kumpaa se maailma tottelee tai mikä se niin kuin vallan muoto on niin kuin teoria, niin vaikuttaa ne kans. Joo, siis tuohon me ei itse asiassa puututtu ollenkaan, mutta ne on just semmoista dynamiikkaa, jotka on hyvä olla kyllä pelissä mietittynä ja eri hahmothan voi edustaa eri lähestymistapaa tuohon ja muuta tämmöistä. Mutta noin just se tavalla, että mitkä ne on ne valtarakenteet, mutta myös se, että millä tavalla ne muuttuu. Että vaatiiko se ottamista vai antamista ja näin poispäin, niin ne muutosprosessit ja tavat on kans hyvä miettiä. Ja se luo aika leimallisen esteettisen sävyn siihen koko hommaan, että esimerkiksi nyt kumman noista valitse. Jepulis, onko
teillä tai onko olemassa mitään semmoista helppoa metatekniikkaa, mitä pystyisi käyttämään itse pelin aikana antamaan itselleen niin kuin mahdollisuuden antaa toiselle pelaajalle käyttää valtaa sinulle. Eli mä itse huomaan kerta toisensa jälkeen, kun joku hahmo pomottaa mun hahmoa pelissä, niin se jollain tavalla aina niin kuin klikkaa vasten mun omaa demokraattista ajattelua. Se taas kuolla nyt, mutta jatka vaan. Damn. No nyt se taas toimii. Nyt on. Niin workshoppihan on loistava työkalu, mutta se sitten sen niin kuin antamat ideat saattaa unohtua kesken pelin. Joo, siis mulla on itselläni vähän sama ongelma. Samoin. Mä luulen, että mitä intensiivisempi peli, niin sitä enemmän siinä menee semmoiselle primitiiviselle tasolle, jossa ne asiat oikeasti muuttuu vaikeiksi. Että jos vaan puhellaan, niin kyllähän se on helppo sitten pyöritellä vähän hahmoja, ja totta kai se nyt alistuu tässä, mutta sitten kun intensiteetti kasvaa, niin yhtäkkiä meistä kuoriutuu semmoinen luolamies, joka yhtäkkiä on valmis antaa periksi. En mä osaa sanoa tuohon sen kummempaa metatekniikkaa, kun ehkä siinä pitää jotenkin kelata sitä juttua sillä tavalla, että päässä syttyy semmoinen punainen valo, että ensin tunnistaa sen, että on nyt tämmöinen tilanne tapahtuu, koska jos ei sitä tunnista, niin sille ei voi tehdä mitään. Ja sitten kun tunnistaa sen, niin sitten vaan menee sen ikään kuin kaavan mukaan, pakottaa itsensä, vaikka nyt yhtään tuntu siltä. Että tietää, että tässä kohtaa nyt pitää alistua, niin nyt tekee sen niin, ja sitten vähän niin kuin jälkikäteen selittää sen. Että noudattaa kaavaa, eikä pelaa niin kuin oman fiiliksen mukaan ikään kuin hetkellisesti, ja sitten paikkaa jälkikäteen. Demos. Tuli tästä äskeisestä mieleen, että sehän hyvin vahvasti niin riippuu siitä, että kuinka ne valtasuhteet on oikeasti pelissä läsnä, eikä vaan silleen, että jos mä en tee mitä pomo sanoo, niin sitten pelin jälkeen mun hahmo saisi potkut. Vaan että jos mä en tee mitä pomo sanoo, niin sillä on seurauksia pelissä. Juuri näin, siis kaikki nämä rakenteet, niin musta pitää tähdätä siihen, että niillä on merkitystä pelissä, niillä on vaikutusta pelissä, niillä on seurauksia pelissä. Jos se on pelin jälkeen, niin kiva, että oli kirjoitettu, mutta ei se oikeasti vaikuta siihen. Se ei ohjaa käyttäytymistä. Mutta nyt mä luulen, että meidän aika on täysi. Täytyy ruveta tuulettamaan salia. Yes. Kiitoksia. Kiitos. Kaikille.